Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Ja sitten nauhoitetaan, eli nyt kaikki lipsautukset jättäkää sanomat. Kyllä. No, lipsahdus. Mitä kuuluu? Mites Mikel on mennyt? Heillä on vähän aikaa tässä höpötelty. No ei meillä kuin kuukausi takaperi. Niin, mutta tässä on paljon tapahtumaa. Seuraansa on ottanut leimaa. Sulla on... Joo, ja kaaduin tosi pahasti jäällä. Siis tosi se, pahasti. Se me puhuttiin viimeksi. Miten sä palaudut siitä? Nyt se on kunnossa. Mä oon nyt 4 kiloa tiputtanut, tai 4,5 kiloa dietillä, niin kaikki mulla katosi tenniskynärpää, ja mulla kiertä- ja kalvosikivut lähti menemään, ja pystyin viimeis kyykkäsin saadaan 20 ihan varovasti, että tiistaina kävi, että miltä nyt tuntuu, ja ei mitään, ei polvet oli toinenkin kuukauteen kyykännyt, ne oli tosi ikävä tuntuiset, mutta vähän ruosteessa, mutta niin selkä on fine. Just tuli vielä lausunto sieltä Röntgenistä, että nikamat on kaikki normaalit, ei ole S-nivelen nikamissa mitään. Ihan täysin, joku ihmetteli, että miksei mulla ole tällä taustalla, tässä iässä mitään välilevy pullistumaa. Ei mitään, mulla on selkä aivan tip-top. Mulla kävi se vaan otti se osuma jo. Mulla taas se, kun lopetin vähän kilpabodaamista, ottanut vähän rennommin tässä ja on menettänyt jonkin verran lihasmassaa. Kaikki semmoset pienet revähdykset, mitä mulla on viimeisen 10 vuoden aikana tapahtunut, semmoiset niin kuin, että vähän lihas ottanut osumaan ja parissa viikossa fine, kaikki niihin paikkoihin on alkanut särkeä. Mulla olkapää särkee, mun ojentajan särkee, mun särki perseeseen, se persekipu lähti pois pelkällä hierontavasaralla. Olkapääkipu lähti sillä pois, että mä menin vaan treenaamaan ja hankin painetta takaisin. Ja, että se niin kuin surkastui vähän sen ja se oli niin heikko, niin se alkoi jotenkin, se ei jotenkin jaksanut kannatella tai jotain. Että se oli jotenkin alkoi kirran vasta kuin arpikudos ja tunsi kipuja. Itse asiassa eilen mä reenasin, niin sattui jotenkin vähän niveliä ja kaikkea, vähän niin kuin tosi kivulista tätä treenaaminen ja oleminen ollut. Et tätä ei mulle ikinä kukaan sanonut, että sitten kun tavallaan jos lihasmassa lähtee näin, niin voi tulla tällaisia, mutta mä luulen, että se on vaan, että pitää vaan pysyä liikkeessä, pitää jatkaa treenaamista niin, ja ylläpitää sitä lihasmassaa, niin se kroppa pysyy elossa. Että alkoi heti valittaa keho kyllä niin kuin fyysisesti ja kyllä mentaalisesti myöskin, kun oli pari kuukautta tässä nyt vähän niin kuin melkein treenaamatta. No liike on lääke, liike kyllä. On lääke, liike on lääke. Kyllä. Kyllä näin on. Mites Tuomola? Me ei olla sun kanssa vielä pidempään aikaa juteltukaan. Ei olla. On tässä ollut vittu kaikenlaista. Olen vähän raskaampaa. En mä tässä hirveästi viittisi silleen puhu, mutta
sen verran voin puhua, että me, ihan vitunmoinen mustasukkaisuus. Me Mikelle itse asiassa puhuin tästä silloin aikaisemmin Miken kanssa keskusteltiinkin tästä yhdessä vaiheessa, kun oltiin käyty Miken kanssa bilistä pelaa, niin mä Mikelle sitten puhuin silleen, että juteltiin ihan vaan face to face, niin en tiedä mistä kumpuuks jostain vittu lapsuudesta vai mistä, mutta tässä kun on tosi paljon niin kuin harjoittanut mieltä ja varsinkin kun kävin tätä hypnoosivalmennuskurssia, niin kun siinä mennään niin syvälle diippiin sinne vittu mielenmaailmaan, vittu sieltä tuli niin puskista, tuli niin kuin rytinällä sellaisia asioita, mitkä mä luulin, että mä olin käsitellyt ja antanut anteeksi. Ja vittu, sit kaikki tiedät, että tuli silleen, niin kuin, että räjähti se koko pakka, että mä en enää osannut niin kuin hallita sitä mieltä, vaan niin kuin, että vittu, tuli kaikki mustasukkaisuus jutut tosi voimakkaana. Ja mä esimerkiksi en pystynyt olemaan ravintolaskaan, mä en pystynyt olemaan seurana niin kuin, messissä silleen normaalisti niin kuin selvinpäin. Laske ihan pikkusen mikrofoni, joo. Mulla vähän särkee korviin, joo. Mutta... Joo. Elikkä sä olit mustasukkainen siis kumppanillesi. Joo, minä olen, joo. Ja siis niin kuin muutenkin ne tuntuu, että on tullut niin kuin ystävienkin kanssa niin kuin sellaisia vittu väärinymmärryksiä niin kuin tietyistä asioista ja riitoja ja tälleen. Musta tuntuu, että mä sellainen ylianalysoija ollut vähän aina. Ja nyt kun olen keskittynyt ja tarttunut niin kuin tohon, niin nyt on vähän alkanut niin kuin voimaa mieli paremmin ja hakenut totta kai apujakin niin kuin noihin juttuihin ja tälleen näin, että mut kyllä niin kuin on ollut kyllä aikamoista taistoa mielen kanssa. Onko Mikellä ollut ikinä jotain puolin tai toisin mustasukkaisuutta niin kuin parisuhteessa? Ei juurikaan. Ei mullakaan, mä en osaa samasta yhtään. Joo, mä ajattelen sillä lailla, että itse en viittäisi olla sillä lailla mustasukkainen, koska en mä voi rajoittaa, jos toinen päättäisi mennä hölmöön, niin se ei ole mun käsissä. Ja sitten jos toinen on mustasukkainen, niin jos en mä anna mitään aihetta, niin mä en sille mitään voi, se pitää loppua sitten hänen puoleltaan. Tai sitten hänen pitää kestää ja kärsiä sitä mustasukkaista. Mun ei pidä siihen tehdä yhtään mitään, jos mä en mitään väärin tee. Ja mun tapauksessa, kun mä paljon reenaan, enemmän totta kai miesten kanssa, mutta kun mä aikanaan kuvasin paljon fitnessnaisia ja reenasinkin niiden kanssa, niin ei siitä ikinä tullut mitään. Mä oon selittänyt heti alussa parisuhteessa, että mun työ on tämmöinen, mä olen tämmöisessä lajissa tekemässä töitä, niin mä olen ihmisten kanssa, reenaan ihmisten kanssa välittämättä siitä, mikä sukupuoli tai muuta on. Että ei se mitään tarkoita ikinä. Et suurin osa on ymmärtänyt ihan hyvin, eikä ole mitään oireilua. Niin, mutta toikin, mitä Tuomo sanoi, että se on vähän niin kuin itsensä tutkiskelu ja miettinyt, mistä se sitten kumpuaa. Et mä en itse osaa samaistua yhtään. Itsellä yksi kaveri on, joka kärsi vuosia siitä, että hänen kumppani oli erittäin mustasukkainen ja se oli ikävää kateltavaa. Mä aina mietin, että vittu mä en pystyisi olla tossa. Et sitä vähän niin kuin kohdeltiin vähän niin kuin, että se olisi pettänyt jo. Ja sitten se oli vähän silleen, no vittu, hän joutuu maksaa sen laskun tästä pettämisestä, mutta hän ei pettänyt, niin eikö hän voi saman tien käydä nussimassa jotain muuta kuin niinku, ottaa, niinku, tiedätkö, se oli vähän, saanko mennä vähän siihen pisteeseen, jos se oli, että mitä vittu tässä voi tehdä enää, että toi on, se on kyllä, niin, mä en oikein osaa siihen sanoa kyllä sen enempää muuta kuin, että itsensä tutkiskeluun jotain, että mistä se kumpuaa ja miksi, että antaako se toinen syytä, triggereitä sille sun tavallaan heikkoudelle, jos näin voisi sanoa, niin kuin, että sekin on... No sehän se siinä just on, kun ei niin kuin anna ja tälleen näin, että ne on sitä omaa, aika pitkälti sitä omaa mielen analyysiä, että ne kumpuu jostain vanhasta ja sitten se, että tosi voimakkaasti, mistä mä tiedän, että mistä mulla kumpuu toi mustasukkaisuus, se on epävarmuus. Se on niin kuin ne epävarmuudet, ne omat niin kuin... Se, että kun ihmisen pitäisi olla niin kuin varma itsestään ja niin kuin uskoa itseensä ja omiin kykyihin ja tälleen näin, että just, että jos niitä on vähänkään sellaisia epävarmuuksia, näytäks mä nyt riittävän hyvältä, mitä muut ajattelee ja tälleen näin, kun ei pitäisi niin kuin ikinä ajatella mitään tollaista, vaan pitäisi oikeasti mennä just silleen niin, että miten susta tuntuu hyvältä ja silleen niin, että tehdään niin kuin sen oman fiiliksen mukaan, eikä vaan sen mukaan, että mitä niin kuin esimerkiksi muut ajattelee. Epävarmuus on yksi tosi voimakkaita heikkouksia, mitkä niin kuin sitten juurtaa tuohon mustasukkaisuus niin kuin piirteisiin aika voimakkaasti. Mulla oli myös toinen kaveri taas, jolla oli
niin siis se on komea nuori tyyppi ja sen kanssa oltiin menossa ulos johonkin niin kuin, johonkin, en mä muista mihin, mutta ei se mikään välttämättä mikään julkisen paikka, mutta vähän käydä vähän kiertelee jossain katsoa, niin se valitsi varmaan 5 kertaa paidan päälle, että mikä paita se voi olla, missä hän ei nyt näytä lihavalle, että missä näyttää lihaksikkaalle, onko tämä nyt hyvä, onko mun hiukset nyt hyvin, ootapa pesä vielä hampaat, ihan semmoinen niin kuin ulkoinen epäitsevarmuus oli tosi vahva siinä, niin vaan mä mietin, miten sä voit olla epäitsevarma, sä näytät tolta, come on, niin kuin naiset käy hulluna suhun ja sä oot tommonen, että tota, se voi vaikuttaa tosi moneen asiaan sit sellainen epäitsevarmuus just niin kuin johonkin muusta sukkasuuksiin tai bisnekseen tai mitä tahansa tekemiseen, kyllä. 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 Mulla oli idean tälle podcastille sellainen, että meillä kaikilla ihmisillä ja tässä podcastin lähettäjillä myöskin, meillä on ollut kaikilla varmasti vaikeita aikoja elämässä. Mitä nyt on? Sanotaan aikoja elämässä, jolloin me tunnetaan itseämme niin kuin alavireiseksi. Tai sellainen, sellainen niin kuin, että koko ajan, vähän niin kuin, en halua käyttää sanaa masennus, mutta vähän semmoinen niin kuin huono vaihe, sellainen, en tiedä tuleeko se mitään. Se niin kuin, alkaa vaan kaoottinen tila ole pään sisällä. Ja niitä varmasti on kaikilla. Me ei voida kukaan kieltää, etteikö sellaista ollut. Ja jos ei ollut, niin mä melkein säälin sua, koska sit sulla on ollut liian helppoa. Niin tota, mitä työkaluja te olette käyttänyt itse näissä vaikeimmissa hetkissä, niin kun itselle olen huomannut sen, että a, maaduta itsesi, mene luontoon. Mä menen useasti luontoon, otan itselleni aikaa vaikka tunnin, koska jos on semmoinen tilanne päällä ja ärsykkeitä ja puhelinta ja muita ihmisiä, niin ne vaikuttaa siihen päänsisäisiin ajatteluihin, se ympäristö vaikuttaa. Eli mä menen pois sellaisen ympäristöön, missä mä voin oikeasti olla omien ajatusten kanssa. Ja siitä mä oon alkanut sitten niin ratkomaan asioita, lähtemään miettimään, suunnittamaan, miten tästä nyt kannattaisi lähteä toimimaan tulevaisuutta nähden. Mutta onko teillä on varmasti ollut tällaisia aikoja, niin tuleeko teidän mieleen tämmöisiä työkaluja tai metodeja, tai miten te olette itse toiminut, kun on ollut, vaikka nyt puhutaan vaikka ero, ollut ero, tullut kumppanin kanssa, se vaikuttaa useasti aina vähän sellainen niin kuin tjum. Niin miten te olette toiminut? Mitä työkaluja te olette käyttäneet näissä tilanteissa? Haluaisi mikä kertoa aika? No joo, mä voisin sillä lailla. Mulla on aika brutaali avioero, jossa selvisi, että se oli pettänyt mua 2 vuotta putkeen. Ja sitten toi konkurssi oli aika ikävä, kun tämä yhteen kumppani väitäisi rahat ohitte, niin tota, ja mulle jäi maksettavaa 15 tonnia omaa rahaani. Niin mä oon tullut siihen lopputuksesta kaikesta, että mä oon sellainen vitun cockroach. Mä selviän vitun kaikesta vaan kärsimällä sen. Mulla ei ollut mitään, mä oon vaan ottanut sen vastaan, että tulee vaan kärsinyt. Ja monasti vielä niin kun, miten sen sanois, embrace. Mä oon oikein vittu ottanut sen. Jos mulla ero tuli, niin mä kuuntelin kaikista masentavinta musiikkia, kävelin tuolla. Ja annoin tulla niin, että in your face -tyyliin, että tää ei asiaa tästä mihinkään muutu millään. Tämä on vaan kärsitty. Mä en voi asialle enää yhtään mitään. Mä en voi alkaa vihaamaan ihmisiä tai kostamaan ihmisille. Tai juomaan alkoholia tai käyttämään huumeita. Tai mä en voi mitään. Asia ei muutu, vaikka mä tekisin mitä. Se on tapahtunut. Niin musta on tullut semmoinen ihme selviäjä, että mä sit vaan pitun kärsin ja that's it. Ja odotan, että aika sen korjaa. Mutta, sä otat iskut vastaan, kyllä. Mutta miten sä pysyt toiminnallisena? Ja miten sä jaksat sen yli? Sä sanoit, että joo, että kuuntelet tuon masentavan musiikin. No joku voi mennä sit vielä olemassa. Mutta saat sit voimaa, niin kuin, että eikö nyt mä vaan teen työn ja mitä ajatuksia sulla käy silleen, että sä niin jaksat tehdä ne tehtävät ja velvollisuudet, mitä sulla on. Ihan vaikka koiran lenkittämisestä. Mä oon jaksanut vaan tehdä. Ilmeisesti mulla on niin pahaa insidenttiä tullut, että mä en olisi pystynyt toimimaan. Mä oon tehnyt vaikka kuinka huono olo on ollut, niin mä oon silti pyrkinyt tekemään mun päivittäiset asiat ja reenit ja kaikki. Et mä oon ajatellut sen, että tää on kestettävä. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Kun tämä tapahtui, tämä on mun käsissä, mun on kestettävä tämä tavalla tai toisella. Ja mä en ole sen enempää yrittänyt. Mä en yhtään kertaa käyttänyt mitään päihteitä, en unilääkkeitä, en minkään yksin mielenlääkkeitä, en hakenut apua mistään, en jutellut kellekään.
mä ajattelin, että mä selviän tästä yksin. Koska tämä on tapahtunut, että asia on fucking de facto, se ei tule muuttumaan mihinkään. Mulla on kestettävä tämä, tai sitten mä voin kuolla pois. Ja kaikista mä oon päässyt ohitte sitten vittu. Ihan vaan simppelisti vaan, niin... Se on tässä, tämä tilanne on tämä, ja... Mä muistan, kun meillä kävi joku televisio kaatotekin tämmöistä älytöntä. Eksän kanssa joskus kauan sitten. Että se meni ihan vitun paskaksi. Joku häslätti jotakin ja koira ja kaikkia, telkkari kaatui. Ja... Se oli joku jotenkin niin kuin vahingossa kaatu. Ja sitten se oli ihan hysteerisenä. Mä sanoin, että se TV on nyt rikki. Se huutaminen, riehuminen ja flippaaminen ei nyt enää auta mitään. Se on telkkari. Me kerätään ne roskat, me ostetaan uusi. Sitten kun rahaa on, taikka vaikka heti. Mutta me ei asialle voida enää yhtään mitään. Älä flippaile, että miksi se tapahtui, miksi koira juoksi tuosta, miksi ei koira ole. Mitä sillä on väliä, vaikka se olisi tullut naapuri hajottanut sen. Se on silti rikki nyt. Niin mä olen ajatellut asiat niin, että jos joku tapahtuu, niin sitä ei voi peruuttaa millään tavalla. Ja sen kärsimyksen piilottaminen tavalla toisella on mun mielestä ei oikea tie, vaan mun mielestä pitää ottaa vastaan, mitä elämä ja maailma tuo sulle. Ja jos et kestä, niin vittu sä et kestä. Kiitos näkemiin. Mutta jos se kestät, niin good for you. Tuolla on niin paljon ihmisiä, jotka käyttää mielenlääkkeitä pienestäkin saatanan parkkisakosta. Niin mun se on väärä tie. Että sitä sietokykyä ei koskaan, niin kuin toleranssia ei, se on niin kuin nollatoleranssi. Vittu, kaikki tulee läpi samantien. Että ei niin kuin vittu mitään sietokykyä mihinkään. Että jos emme treenata yhtään sitä semmoista, että ei se aina mene ihan putkeen elänyt. Et parisuhteekin hyvin todennäköisesti ne kaatuu jossakin vaiheessa. Ja koirat kuolee. Et sä voi 4 vuotta surra koiran kuolemaan, sä tiesit, että se kuolee ennen sua. Et sä voi, kun jotkut on 3 vuotta koira kuolee. Voi Herran Jumala. Se kuolee ennen sua todennäköisesti. Miksi sä otat sen? Niin ihmisten pitäisi enemmän kestää sitä, sietää sitä. Eikä aina yrittää hakea aputietä pois, että nyt mä teen tän ja tän, että mulla ei ole paha olla. Kyllä se paha olla se taustalla on kuitenkin. Ei se niinku konkurssikaan ei häviä. Noin, menin kännit. No kyllä krapulassa muistan, että konkas olla edelleen. Mites Tuomo? No en mä tiedä, mä oon itse kyllä. Mä en oo sama, toi on hienoa, mitä mikä selitti ja on pystynyt niin kuin ottaa tolleen vastaan, mutta kyllä mä oon, niin kuin, mä oon käynyt niin monta, ensinnäkin tosi monta eroa läpi, oon käynyt avioeron läpi ja muita eroja, mitkä on, on ne satuttanut aika vitusti, mutta siis ne on vaan ollut sitten, että mulla on taas ollut mun pakokeino, musta tuntuu, että se on ollut se sali, tai, ja sitten jos joku asia on mennyt huonosti ylipäänsä missä tahansa elämänvaiheessa, niin kuin, niin musta tuntuu, että nykyään mä oon huomannut sen, että mun on pakko tehdä koko ajan jotain. Et mä en niin kuin kirjaimellisesti anna sille ajatukselle siinä kohti valtaa. Mä tiedostan sen, että se tilanne on nyt tää. Se ei muutu siitä yhtään mihinkään. Et vittu, vaikka mä kuinka sitä pyörittelen tuolla ajatuksissa, asia, jolle on tapana järjestyä, jos se on sellainen asia, mikä on mahdollisesti järjestettävissä ja tällainen, niin sitten mä vaan oon tehnyt muita asioita, että mä oon saanut sen ajatuksen ja pidetty sen positiivisen hyvän mielen. Ja mä voin sanoa, että meditointi on mulle ollut ihan äärettömän kova lääke nyt niin kuin viime aikoina muun muassa. Et mä oon ottanut käytäntöön, mä meditoin 15 minuuttia päivässä. Plus teen siihen vielä kaiken maailman sakrapuhdistukset kaikki. Et mä oon tosi paljon keskittynyt mieleen. Ja käyn tosi voimakkaalla kädellä itseni kanssa keskusteluja, jotta mulla tulee tunnetila, että vittu mua vituttaa. Niin mä kysyn itseltäni, että mikä sua vituttaa? Kerro mulle, mikä sua vituttaa. Ja kyllä se mieli yleensä sen kertoo. Että se on silleen, että okei, mua vituttaa nyt on yhden tyypin naama. No miksi sua vituttaa sen naama? Sä saat siihenkin vastauksen. Kohta sä oikeasti voit sanoa itsellesi, että kuuntele ittees. Toi on vaan vitun typerää. Et, ja sit sä huomaat kohta, että sä naurat itsellesi. Ja sit sä voit sanoa itsellesi mielessä, että niin, huomaat sä naurat nyt itsellesi. Että kuinka helvetin typerät nuo sun ajatukset on. Niin mä oon tosi monelle puhunut just siitä, että kun mä tässä maailmassa oikeasti moni tajuisi sen, että kuinka terapeuttista on jo
se, että sä osaat keskustella itses kanssa mielessä, koska se on suurin kyky ja lahja suurimmalla osalla meistä, mikä on. Ja sen kun oppii, niin et sä hirveästi tarvitse välttämättä siinä kohti mitään koko ajan jotain terapeuttista apua. Toki sellainen ihminen, joka tosissaan painii tosi tosi syvällä mielensä kanssa, mutta se, että se ottaisi senkin avaimen käyttöön, niin se saisi siitä niin kuin vielä voimaantuisi entisestään. Nämä on. Mulla on itsellä, mä itse noita meditointijuttuja ottanut tuohon nyt. Itsellä on ollut vähän vaikeampi aikajakso tässä. Siis monien pienten asioiden kanssa, ei mitään sellaista isoa, vaan niin kuin pienoja vastoinkäymisiä käynyt tuolta, bodausjutut jäi, parisuhteessa oli vähän ongelmia, kaikki hyvin nyt, thank God. Mutta semmoisia niin monia erilaisia juttuja oli tossa, jotka niin kuin kuormitti vaan mua tosi paljon, tiedätkö? Ja siis mä oon niin kuin meditoinut ja mennyt luontoon ja ollut sillä tavalla, niin se on jeesannut niin kuin keräämään itteni tosi hyvin. Mutta mulla on ollut se ajatus aina, kun käy joku vastoinkäyminen, ja en ole välttämättä niin pohjalla, vaan käy vastoinkäyminen. Mä aina ajattelen, että haluaako valittaa tai lässyttää, niin mä aina ajattelen, että Timo, sulla on kaikki asiat ihan vitun hyvin. Et kato, miten muilla ihmisillä on, monella ihmisillä on asiat. Et sun päälle ei tipu pommeja niin kuin Ukrainassa. Sä et ole koditon. Sulla on ruokaa, sulla on ystäviä, sulla on tukiverkosto, sulla on kumppani. Mun elämä on luksusta. Voi ei, sulla on joku lasku, mitä sä et saa maksettua, tai voi ei, sä et päässyt nyt treenaamaan, tai voi ei, toi tapahtu. No, lässy, man up. Niin kun, että mä yritän aina, kun tulee semmoisia, että mieli menee maahan jostain asiasta, niin mä aina mietin vaan sitä, että no, onhan tässä asiat oikeasti hyvin, että vastoinkäyminen kuuluu elämään ja deal with it. Vähän niin kuin ota vastaan, vähän niin kuin toi mitä Mike sanoi, että no niin, se kuuluu siihen, mitä sä oletit, että tämä elämä tulee olemaan, niin kuin, että ei ole vaan sateenkaaria ja tikkareita ja kaikki onnellista, vaan nimenomaan ylä- ja alamäet kuuluu tähän elämään, ja jos on pelkkää ylämäkeä, niin tuntuuko se elämä enää miltään siinä vaiheessa. Että esimerkiksi sekin, että vaikka sanotaan vaikka bisnestä, tai vaikka kehorakennusta, että jos se tapahtuisi vitu helposti ja kaikki bisnes ja lihakset ja sun muut, mitkä nyt on meillä kaikilla tässä läsnä, niin jos ne vaan kehittyisi, tulisi tosi helposti, niin osaisiko sitä arvostaa? Jos sä vaikka saisit rahat jostain lottovoitosta, niin olisit sä ylpeä siitä, vai olisiko se kivempaa, että sulla on se miljoona tilillä sen takia, koska sä olit ahkera, sä kävit konkurssin läpi, selvisit siitä kaikista avioeroista, niistä huolimatta sä kokosit itse, sä olit rakennettu, olit ahkera, teet 16 tuntia päiviä X määrä ajan, jotta sä pääsit tiettyyn pisteeseen, jotta sä pääsit tähän pisteeseen, että sulla on se miljoona tilillä, kuin se, että sä saat joku tsägävoiton. Niin kuin, että mä varmasti uskon, että suurin osa ihmisistä nauttii sitä rahasta ja osaa arvostaa, se osaa käyttää myös sen rahan paremmin ja fiksummin, jos on itse omalla ahkeruudella ja vastoinkäymisestä huolimatta toteutettu ja saavutettu. Mm. Siis mun on pakko sanoa se, että tähän väliin vielä, että monihan kysyy monesti esimerkiksi multa, että jos sä pystyisit mennä vaikka tästä nyt 15 vuotta taaksepäin, että saisit tyyliin esimerkiksi se 20-vuotias Tuomo, niin tekisit sä asiat toisella tavalla? Mä sanon, en. Koska se, mikä ihminen musta on rakentunut tällä hetkellä, niin se on just se, mikä mä olen nyt. Ja voisiko mulla välttämättä asiat yhtään sen paremmin? Miten ne voisi olla? Ne voisi olla jopa ehkä huonommin tai tälleen. Niin en mä tiedä, haluaisinko mä edes niin kuin päästä kokemaan sitä. Koska se, minkälainen vahva persona musta on nyt rakentunut, miten mä oon saanut rakennettua myös sitä itsevarmuutta, mitä mulla ei vuosi sitten ollut niinkään niin paljon. Ja sitten se, että miten on saanut niinku oikeasti kehitetty omaa mieltä, tutkinut asioita, osannut niinku rakentaa sitä tietotaitoa sun muuta. Kun on paljon ollut lapsuudessa esimerkiksi sitä, että on toitotettu, että olet ihan vitun tyhmiä. Että sä oot tyhmä. Ja sitten sä iskostit sen päähäs. Ja sitten jossain kohti aikuisiällä joku sanoo vaan sulle sen, että sä oikeasti oot tyhmä. Ja tajut sä, että sulla on ihan vitu fiksu juttu. Ja sitten se, kun se meni tonne, niin kuin aivokoppaa sen sisäisesti, sitten tosiaan, että vittu, mä olekaan tyhmä. Ja sitten alkoi tutkia entistä enemmän, ja sitten se kehittyi siitä. Mike, jos sä voisit ottaa yhden asian pois sun elämästä, mikä se olisi? Jos sun pitäisi ottaa joku tapahtuma tai teko? Yksi pyyhkintys pois. Yksi parisuus ottaisi pois. Se voisin pyyhkiä elämästä. Muita mä en pyyhkisi, mä oon oppinut niistä, mutta se oli turha keissi puoli vuotta.
Se, sitä mä en monesta tarvinnut kokea. Muista mä oon oppinut ja asioista myös yritysjutuista, kiekuroista on oppinut, epäonnistumista siellä on oppinut ja salilla on oppinut. Ja toki jos nyt pitäisi parikymppisen Mikelle sanomaan, niin joku asia, mikä ei aiheuttaisi butterfly-efektiä nyky lopputulemaan, niin mä sanoisin, että kyykkää, hyvä mies. Ensimmäinen vuosi, pelkkä jalkakyykky 40 viikossa. Niin, se ei olisi vaikuttanut varmaan mun lopputulemaan, mitä mä olisin edelleen tässä ja omistaisin pakkotusten kaikki. Kun penkisiä olisinkin kyykännyt vaan koko ajan, niin sen mä menisin muuttaa reenin osalta, mutta muuten mä en menisi perumaan sen yhden parisuhteen. Mä peruuttaisin... Et vaikka olisi ollut yksin sen puoli vuotta, se olisi ollut ihan hyvä siinä välissä. Mä peruuttaisin ehkä mun polttarit, mitkä mulla oli joskus. Se oli sellainen, niin kuin, että päihteitä ja sekoilua, päätöntä, miksi, ei. Mutta opitko sä siitä silti, että sä nyt puit sitä asiaa, niin opitko sä silloin siitä tärkeitä asioita? Itse et koskaan toista sitä, poistaisitko se sittenkään? Onko se on arvokas sun elämässä? Onko se yksi paska muisto, jota sä haluat pitää? Joka on arvokas sulle kuitenkin. Mun mielestä menneisyyden muuttaminen sillä lailla, että ne kuuluu asiaan. Niin parisuuden erokin on sitten hyviä. Että mä ajattelen sillä lailla, kun mä eroon. Että mene ihan pohjalle. Ryve siinä erossa. Ja kun sä sieltä tulet ylös, susta tuntuu helvetisti paremmalta ja asiat menee taas eteenpäin. Sä muistat sen ne kokemukset. Sen olotilan, miten huono olo sulla oli henkisesti sen naisen takia, mistä sä erosit. Ja sä muistat sen ikuisesti sen olotilan, niin se on arvokasta sulle kuin se, että aina olisi vaan tasapaksua ja kivaa. Mun mielestä mä, jos sulla on polttarit, ellei se mitään rikollista tapahtumia, mitään tuomioita. Ei, sen siis vaan tyhmästi vaan sekä käyttöä kaikkea, mitä sä vaan käsiin. Niin kuin. No, sä varmaan opit siitä aika vitun paljon, joka on arvokas sulle nyt. En mä tiedä, kannattaisiko sitä poistaa. Niin. Mut mä en oppinut sitä parisuhteesta. En mä tiedä opiks mä. Siis, no, ainut ehkä mitä mä saatan oppia on se, että jos joku mulle tarjosi nyt tommosia bilepäihteitä, niin mulla ei mitään hinkua. Mä halveksun jopa sitä, että niin, ehkä mä osaan halveksua sitä asiaa ja sitä aatetta, sitä käyttöä nyt. Että ehkä, en tiedä, mutta se oli vaan niinku nuori tyhmä. Nyt pidetään vittu hauskaa, jee! Ja tiedät se niinku, Jesus fucking Christ. Tuoma. Mä ottaisin varmaan, kyllä siitä on oppinut paljon, mutta se on jättänyt niin vitunmoiset arvet ja musta tuntuu, että siellä on vieläkin edelleen jotain semmosia asioita, mitä ei ole ehkä täysin käsitellyt tai silleen, niin mä ottaisin kyllä niin kuin avioliito, niin kuin tuon vittu silloin kun oli naimisissa, se on jotenkin niin kuin siellä oli kumminkin niin monta vuotta sellaista niin kuin oikeasti myös paskaa. Onhan totta kai silloin, kun on mennyt naimisiin joskus kauan sitten, totta kai siellä on ollut sillä hetkellä, on ollut varmasti sellaisia, niin kuin, pakkohan siellä olla sellaisia hetkiä, että minkä takia sen on tehnyt sun muuta, mutta sieltä tulee tosi paljon sellaisia niin kuin ikäviä muistoja. Niin, kuin, niin paljon, mitkä on jättänyt muhun niin kuin semmosia, mistä myös kantautuu varmasti niin kuin kaikki tämä jollain tavalla tämä mustasukkaisuus sun muu ja kaikki. Että juontuu tosi paljon sinne. Että se olisi ehkä sellainen, minkä mä oikeasti jättäisin pois. Koska musta tuntuu, että se jollain tavalla viotti niin kuin tietyllä tavalla. Että mä joudun käsittelemään, tuntuu, että mä käsittelen nyt niitä vasta kunnolla. Niitä juttuja sieltä. No mitä on sitten semmosia... Sanotaan vaikka, että otetaan kaksi aikakautta. Nuoruus, joka vaikka 20-vuotiaaseen asti, tai 25, vaikka Mikellä, kun Mikä vähän vanhempi kuin minä, ja sitten siitä ylöspäin. Mikä on sellainen huippuhetki, jossa nyt pitäisi vähän, ei välttämättä keksitä huippuhetkeä, mutta mikä sinulle tulee mieleen sellainen niin kuin korkein, vittu, tolloin oli hyvä olo, tolloin mä saavutin sen, toi oli hyvä päivä, kun mä tehtiin se, tai toi oli onnellinen muissa, kun tää tapahtui. Mitä löytyy, sanotaan Mikelta, ennen 25 vuodesta taaksepäin, ja sit sä voit miettiä seuraavaksi 25 vuodesta ylöspäin, niin kuin kaksi aikajana, vähän nuorempana ja vähän vanhempana, jos siinä olisi vaikka korrelaatio, niin kuin eroa tavallaan. Mä osaan sanoa sillä lailla, että mä en... Tai aika kauan, se voi olla vähän niin kuin, sanotaan näin,
Mä rakastan ja mä eilen jopa ikävöin sitä, kun mä olin joku 23, 24, 22 ja mä vaan vittu bodasin ihan henkeen ja vereen ja se oli vaan se ihan täys, mitä halusi tehdä ja työt ja kaikki vaan jaksotti sen mukaan, että sitä teki ja nautti ja kasvoi ja kehittyi ja oli semmoisessa niin kuin koko aika oli semmoisessa yeah, let's go. Se oli jotenkin, oli niin kuin nuori ja kuolematon, välinpitämätön, teki niitä treenejä ihan päättömillä energioilla niin kuin semmoisen nuoruuden, supernuoruuden innolla suorastaan. Onhan mä nuori edelleen, mutta niin kuin, nyt mä ehkä analysoin tärkeämmin, että no okei, onko tämä nyt fiksu tänään, niin hirveän analyyttinen sanassa suhteen. Mutta silloin, kun oli se ihan päätöntä nuorta bodaamista, hommat kulki, se oli mun mielestä tosi siisti aikaa, että keskitty vaan siihen, eikä ollut niin paljon stressejä, huolia tai vastuita mistään muusta, että oli vähän niin kuin semmoinen vapaa tehdä vaan sitä. Se oli stressitöntä ja kivaa aikaa. Keskitty vaan siihen, mikä oli vitun intohimoa ja intohimon rakentamista. Ja ei ollut huolia tai murheita niin paljon. Asiat oli tosi tasaisesti ja hyvin. Se oli tosi lepsuaikaa, niin kuin aikuisella. Olihan lapsenakin sellaisia aikakausia, kun ei lapsena tarvitse miettiä velvollisuuksia sun muita. Mutta lapsena elämä oli muutenhan perseestä. Niin ehkä aikuisen se oli semmoinen niin kuin Mikä teki sit onnellista, että sai tehdä sitä tärkeintä juttu itselleen ja ei ollut vastuita, velvollisuuksia ja stressiä ollenkaan käytännössä? No mä en osaa sanoa sillä lailla, että mä oon elänyt niin, että mä katso tulevaisuuteen ikinä. Enkä millään taaksekaan päin, vaan elän siinä hetkessä hyvin lyhyillä aikasykleillä ja pyrin nauttimaan elämästäni. Hyvin spontaanisti ja hyvin sillä että mä en yleensä tee mitään, mitä mä en halua tehdä. Niin mä en tee sitä, jos mä vaan voin sen välttää. En mä veroaikaan maksa, jos on edes pakko. Mutta niin kun, jos en mä osaa sanoa tuommoista niin huippuhetkeä, jos mulla on huippuhetkeä. Mä teen siitä hetkestä niin hyvän kuin se on aina, kun se on mun elämä missäkin vaiheessa. Ainoastaan tietenkin nuoruus ja 80-luku, niin onhan se kultainen vuosikymmen Suomessa, niin onneksi mä oon elänyt sen nuorena poikana. Sä oot elänyt niin sanotusti nostalgista aikaa. Muistan sen 80-luvun, kun kaikilla oli aravalainat tuosta vaan ilmaisena. Ja tuli VHS ja oli Nickershavi julistajat, Twisted Sisterin seinällä ja Samantha Foxia. Ja Sabrinaa katsottiin, eikä vielä tytöstäkään ymmärretty mitään. Ja 80-luku on kultainen vuosikymmen Suomessa, eikä sitä varmaan mikään vuosikymmen tule ylittämään. Nyky Suomi on jo niin. Niin pilalla tästä parin 30 tai viimeisen sanotaan 10 vuoden ajan mennyt niin saatana pilalle, että kokeilmien kautta, että nykyään vaan etsitään, että mikä tänään olisi huonosti. Silloin ei ollut. Silloin oli kaikki hyvin. 80. Vai etkö sä vaan ottanut niitä stressejä vastaan, koska sä olit lapsia, eikö sulle kerrottu, sä et kattonut, sulle tullut uutiset perille, sä et miettinyt näitä asioita? No ei silloin ollut sitä, ei se. Silloin oli internet ja se oli varmaan sen takia parempaa aikaa. Niin, oltiin enemmän läsnä. Toi paljon, joo, että internet toi paljon hyvää, mutta se toi myös suhteessa aika paljon paskaa tälle pallolle. Että en mä sitä pois pyyhkisi internettiä, mutta vaan se omankin työ mahdollistanut, mutta silti noin globaalisti, niin kyllä sillä on valtava huono vaikutus monen ihmisen ja kansakuntien elämään. Että kaastu voi sitten hienoa tehdä nettiä. Ja silloin oltiin lapsen lapsia, kun nykyään lapset, mä en tiedä, minkälaista nykyään lasten lapsuus on. Kun ei tämä niin turvallisesti näytä eläminen täällä Suomessakaan ole, niin en tiedä. Mutta ei mulla semmoisia varsinaisia eroteltavia huippuhetkejä ole, kun mä aina pyrkinyt tekemään elämästäni niin hyvä kuin mä voin sillä hetkellä, kun mä elän. Eli huomista taas hyvä päivä. Tuossa tuli nopeasti mieleen, siis meillä on täällä kun asutaan Landella, niin tuossa tuommoisia naapurin kakkaroita, jotka aina välillä tullut meille, niin ne joskus oli sellainen, että saadaanko me katsoa telkkari teillä, niin kun meillä ei ole telkkari. Niin niillä on puhelimia, ei telkkari, niin niillä on pyörät, ne saattaa tulla pelkässä shortsissa ilman kenkiäkin, pyörällä hiekkapolkuja.
tulla leikkiä mun koirien kanssa ja tiedätkö, ne elää just sellaista arkea, että lapsuutta, tiedätkö, että syödään mutaa ja rakennetaan majoja ja ollaan metsässä ja mennään seikkailemaan ulos, katsotaan mitä tapahtuu. Et mä vaan katsoin, että noilla on kyllä sinänsä ihan hyvä lapsuus, vaikka niillä ei ole mitään sillain, koska nyt ne kokee ja näkee, mutta onhan se toki hyvä, että jotkut lapset vaikka räplää vähän mun mielestä jotain älylaitteita, ne oppii niitä käyttämään ja ne oppii tekemään niitä mahdollisesti töitä nuorella iällä ja tehdään bisnestäkin sitten, että on siinäkin toki juttuunsa, mutta se suhde pitäisi olla fiksu, että ei niinku roikuteta jossain vitu Snapchat-kommenttikentissä sun muuta, TikTokissa sun mulla muussa. Mulla on hauska juttu tästä, jota mä olin aikanaan kuvaamassa yhden tuttu pariskunnan häät. Ja hääpaikkana oli siis Kiven kotitalo ja se pitäjä sieltä, se piha, kaikki navetat ja kaikki, mitä se nyt silloin oli. Hieno pytinkin se oli ja sitten sinne pääsi sisällä esittelin, että saako tämän nimen kattelemaan, koska tämä on kuitenkin Aleksis Kiven talo. Ja sitten saavuttiin huoneeseen, mikä oli lastenhuone. Ja jotenkin siinä niin kuin silloin katsoit sitä lastenhuonetta, siinä oli sellainen puinen hevonen, missä keinutaan. Kaksi jotakin puupalikkaa, neliöjä, joku pallo. Ja penkit oli niin kuin lattiaan kiinni laitettu, sellaiset puupenkit. Et kun meillä on PlayStationit ja konsolit ja tietokoneet, internet ja puhelimet, niillä oli vittu keppihevonen penkit pultattu ja vittu kaksi puupalikkaa. Ja ne oli onnellisia lapsia silloin. Niin mun mielestä tämä Ylen niin kuin ylivuotava virikkeiden määrä ja tämmöinen, ehkä niin kuin sitä lasten omaa mielikuvasta ei enää niin paljon varjella ja kannusteta, vaan jos te katsotte tuolla, kun lapsia näette, niin aika nuoresta lähtien puhelimet kädessä. Mutta se on nykyaikaa, se kuuluu siihen, mutta tällä itse eläneenä kanssa mulla niin miettii vähän, että mitenkä lasten niin kuin henkinen hyvinvointi sitten loppupeleissä tulee olemaan, jos kaikki vaan on digitaalista ja semmoinen vuorovaikutus alkaa sitä, että kuka kerää niitä Pokemon-palloja. Niin vähän sillä lailla outoa, että mutta se on nykyaikaa asia, elämä menee tällä ja tekniikka kehittyy, niin ei voi lapsia metsään heittää, vaan että onkaan siellä me räpätään tietokoneita. No mä voin sanoa sen, että jos mä mietin niin kuin tähän hetkeen, jos ei olisi internettiä, olisi mulla aika paljon isompi koti-ikävä täältä Brasilista Suomeen. Mä en näkisi videopuhelulla mun perhettä ja näin, ja toki voi soittaa puhelimella ja näin, mutta ainakin itselleni on helpottanut semmoiseen Suomi-ikävään täysin se, että on nähnyt vanhemmat videolla ja tälleen ja juteltu tunti siinä. Ja sen jälkeen mä oon, okei, no eipä mulla enää Suomen ikävä. Niin kuin, että jos ei sitä olisi sitä mahdollisuutta, niin se olisi iso menetys mulla, mutta se on vain yksi asia, mitä mä yritin niin kuin miettiä, että miten meidän aikuisten elämä muuttuisi, jos ei olisi enää internettiä vaikka, että kuinka paljon sitä oltaisiin enemmän läsnä. Mä muuten tämmönen spekulaatio, mä justiin kirjan varasin, tuli tonne kirjastoon pitää hakea, liittyen tähän, että jos internetin poistettaisiin, se on kirja, mikä koskee, mitä jos antibiootit poistettaisiin, mitä ihmiskunnan kävisi, se kirja on odottamassa, pitää hakea uudistaa. Mitä meille käy, jos antibiootit poistetaan? Sitten voi olla, mä veikkaan, että siitä tulee valtavat. Siis satoja miljoonia kuolleita aika nopeasti. Only the strongest survives. Niin, ja se vähän menisi siihen Darwinin luonnonvalintaan silloin periaatteessa. Että tätä luonnonvalintahan ei nykyään pääse oikein enää siihen. Se tekee maailman ylikansoittua, kun luonnonvalinta ei pääse oikein toimimaan. Niitä siis, sanotaan näin, nyt tulee vitun rakaa testotimosettiin, nyt vittu jengi lähtee henkselestä, nyt jos sä oot vähän lihava ihminen, niin kannattaa varmaan poistua tästä lähetyksestä, mutta niinku, ei se nyt saatana luonnollista, että meidän yhteiskunnassa on tollaisia saatana läskejä paskoja, koska me yleensä syödetään niitä, ne ei vittu selviäisi luonnossa. Jos me oltaisiin luonnossa ja niin kuin ei olisi tätä, että yhteiskunta pitäisi huolen
tai pitäisi noista vätyksistä huoli, jotka ei jaksa tehdä töitä, ei ole ahkeria, ei jaksa liikkuu, niin mitä luonnossa tapahtuu? No, ekana mä söisin ne. Niin kuin, että mä, ei se ole luonnollista tavalla, että se, että miten luonnot on tavallaan, meidän koko yhteiskunta on pelkästään toiminta antibiootit, niin kuin me pidetään, me pystytään keinollisesti pitämään ihmisiä elossa, varmasti jokainen meistäkin olisi jo kuollut, jos ei olisi niin kuin lääketiedettä, niin kuin, että se elämä olisi paljon lyhyempi, vaan jos me oltaisiin jotain villieläimiä tai villi-ihmisiä jossain, niin eihän siellä vittu ylipainoinen ihminen, jos niin kuin tulisi vaikka niin kuin maailmanloppu ja näin, niin aika huonosti huonokuntoinen ihminen sitten selvisi. Tai ihminen, joka on vähän semmoinen rumasti sanottuna sossupummi, joka ei jaksa tehdä, eikä ahkera, eikä semmoinen. Eli se olisi aika raakaa, jos tavallaan niin mentäisiin täysin luontoon ja yhteiskunta ja yhteiskunnan säännöt katuaisi täysin. Niin... No sehän, tämä on luonnonvalinta, että nyt tämä antibiootti poistettaisiin, niin sehän ei liittyisi varsinaisesti luonnonvalintaan Darwinin teoriaan, vaan siihen, että vahvemmat yksilöt lisääntyy. Eli siis levittävät geenejä eteenpäin, eli se nopeampi, vahvempi, kestävämpi saa sen naaraan eläinkunnasta riippumatta. Ja se virtahepoika taistelee siellä yksin siellä lammessa, silloin kun ne kaikki naiset on sen. Ja sinne tulee välillä uusi uros yrittämään. Ja sitten se verisenä, raadeltuna pitää paikkansa ja panee edelleen jokaista ikistä tarttua ja levittää geenejä. Tämähän on luonnonvalintaa se, että evoluutio pois sillä tavalla, että ei kykene lisääntymään, koska niin jos me nyt poistaisiin kaikki yhteiskunnan rajoitteet, niin valitettavasti kykenemättömät ihmiset ei selviäisi, mutta myös vanhukset todennäköisesti, mutta he ovat jo jatkaneet geenejä todennäköisesti. He ovat jo olleet poolis mukana, he on jo varmasti lisääntyneet, joten ei, silloin, ei voida olettaa, että 90-vuotias ihminen tekenään lisääntyy yhtään mihinkään, mutta se on jo tehnyt oman kortensa, oman geeniinsä levittämiseen. Mutta sitten mennään siihen 20-30 kategoriaan, joiden pitäisi lisääntyä luonnonvalinnan mukaan. Niin metsässä, vittu ei, ne vahvimmat kaverit menisivät ottaa sitä naisia siellä. Ja ne ei voisi mitään tehdä, ne kyvyttömät tyypit, koska he eivät ole vahvoja yksilöitä. Silloin tulisi absoluuttisesti luonnonvalinta kyseeseen. Vähän niin kuin kivikausia aika, niin kuin neanderialaiset, jotka teki just aika pitkälti muun muassa, että ne oli just sellaisia, että ne otti niin kuin väkisin, ja just siellä oli just se vahvin, joka niin kuin oikeasti teki sen. Niin kuin. Ei se on neanderialaikaa, se on ihan vittu, jos mietitään viikinkiajosta lähtien, kun ei sitä hirveän pitkälle tarvitse mennä tavallaan, että me ollaan menty epäluonnolliseen tilaan, että tavallaan kaikki selviää. Sehän on hienoa, se on hyvä, se on mahtavaa, että me pystytään pitämään huolta ja mekin ollaan vielä elossa ja näin, me ollaan kaikki varmasti kuolleita tässä vaiheessa jo, mutta ihminen on ainut luonnoton jatkuva olento tällä hetkellä ja sen luonnottomuuden takia me ihmiset varmaan vittu tuhotaankin tätä planeetta ja aiheutetaan aika paljon tuhoa täällä, että kaikki muu luonto, kun sä katsot luontodokkareita, kun ne leijonalaamassakin tulee toinen urosleijona, niin tappelee kuolemaan asti ja sitten se kumpi jäi henkiin, niin se saa ne naarat siitä. Ja sitten jos on se uusi urosleijona, niin se uusi uros tappaa ne toisen uroksen pennut varmaankin. Ja se on raakaa, mutta ollaan reisissä, se on aitoa luontoa, että kun puhutaan niin kuin vaikka että veganismista tai mistä tahansa, niin jos me halutaan luonnolliseksi mennä, niin se luonto todellisuudessa on, että halutaanko me loppupeleissä mennä siihen, että se on raaka, luonto on raakaa. Mä just katsoin jotain luontodokkareita, kyllä se on aina aika hirveä, että niin ne tappaa toisiaan vaan selviytyäkseen ja vahvin selviää ja se on sitä se todellisuudessa se elämä ja maailma tässä on, että me ollaan ainoat, jotka elää tämmöisessä sateenkaarikuplassa. Okei, me soditaan keskenämme kyllä, mutta eipä siellä ole ne vahvimmat välttämättä sotimassa tai ne lauman johtajat, vaan ne on piilossa ja sanoo, että menkää te nuoret tuonne sotimaan mun puolesta. Että. Ja se pahin on, niin kuin, jos pilkku rupeaa nussiin niin oikein huolella, niin just se, että mäkin olen katsonut, just katsoin aikanaan yhden helvetin hyvä. Aika semmoisen... Siis niin kuin ei faktaa, semmoinen fiktiivinen, mutta just sitä, että miten niin kuin oikeasti voisi niin kuin ihmiskunnan tapahtua tai käydä. Kuinka paljon mekin tuhotaan otsonikerrosta, että kuinka paljon se niin kuin saa aikaa
kaiken maailman ilmastonmuutoksia sun muita. Ja sitten kun ei siihen pysty, niin kun vittu yksi ihminen muuttaa jotain tapaa, niin pitäisi muuttaa tyyliin 1 000 000 ihmistä sitä tapaa, että sitä pystyisi niin kuin jotenkin suojella ja tälleen näin. Koko maailman pitäisi muuttua. Se, että vaikka, niin, vaikka Suomi poistuisi, pyhittäisi täysin, niin se ei vaikuttaisi millään tapaa siihen. Niin ei, miljoona ei mitään. 100 000 000 ei tuntuisi missään. Meillä on 7.5 miljardia ihmistä. Niin. Meidän pitäisi 4 miljardia ihmistä, vaikka poistettaisiin. Niin kuin mustanutto tappoi 60% ihmiskunnan väestöstä. Meitä on silti 7.5 miljardia täällä. 60% kuoli. Eli nyt te poistettaisiin 60% joku 5.5 miljardia ihmistä poistettaisiin. Tänne jäisi 2.5 tai 2 miljardia ihmistä edelleen vittu sekoilemaan. 2.5 miljardia. Niin. Meitä on ihan helvetisti, niin ei me millään saada kuin ensinnäkin Intia ja Kiina, niin onko ne saatana 3 miljardia per yhteensä. Ja sitten oikeasti täytyy sanoa se, että kun mua vituttaa tollasesta niinku oikeasti vitu kukkahattutädit, jotka oikeasti niinku hifistelee noitte vitun biojätteiden ja pahvien ja kaiken muiden saatana kanssa, niin joo, se on hienoa, että lajittelee, mutta kattokaapa oikeasti joskus roskakuskeja. Siellä on vittu sellaisia roskakuskeja, että ne heittää ne saatana biojäteämpäretkin vittu on saattanut heittää sinne normijätejuttuun. Että ei niitä paljon vittu sitten lajitella tai tälleen näin. Että niinku mä ennen lajittelin, en vittu lajittele enää, koska oikeasti sitä pitäisi tehdä niin moni ihminen niinku ja tälleen näin. Ja sitten moni heittää esimerkiksi, mulla oli yksi frendi, joka oli roskakuski, niin sanoi, että jotkut heittää vittu oikeasti roskikseen hiekkaa. Ja, tai niinku vittu sellaisia kunnon niinku pikkukiviä, kun ei ne vittu pala mihinkään. Niin, hänkin, on, niin kuin, hänkin oli sanonut suoraan, että vittu heität sä oikeesti jotain sellaista kivihiakkaa sinne, tai että se jumalauta ei pala yhtään mihinkään. Et, niin kuin, täällä Brasiliassa kierrätetään tosi tosi paljon. Tämä on niin kuin yhtä isompia maita kierrätystä suhteen. Kaikki roskat on eri busseissa sun muuta. Että, ja niitä jälleen käytetään ja tuotetaan energiaa ja näin, mutta en ole mikään ekspertti tuossa asiassa, en osaa sanoa, mutta onhan se vittu rasittavaa välillä, tiedätkö, niin kuin, mihin tämä nyt vittu menee, tiedätkö, kyllä mä, I feel your pain. No, joo, se on, en ne pystyisi itse siihen. Kyllä. Tuokin on kaksi semmoista isoa pönttöä, mitä ne, ja sitten yksi pieni, mikä on biojätepönttö. Meillä on 3 vai 4. Kaksi semmoista normikokoista. Kaksi semmoista niin kuin normikokosta. Toisessa lukee, että muovijäte tänne, keltainen. Ja toisin on harmaa. No se harmaa on aina niin, mitä kun ne on samankokoiset. Niin mitä hän on ajatellut, että paljonko sitä muovijätettä tulee versus normaali jäte, mitä tulee. Niin mitä käy sille yhdelle tötsälle, joka on normijäte. No se on ihan turvoksiin täynnä, että kun sulla on ylittänyt, niin jengi avaa sen keltaisen heittää sinne. Miksi ei pistä 2 normia yhden keltaisen, sitten se pysyisi ehkä se lajittelu, kun ei niinku minkäännäköistä järkeä. Ja sitten yksi auto hakee ne sieltä. Mun mielestä niillä on yksi reikä siellä perseessä siinä autossa, mihin ne kaataa. Niin, sitä myös tarkoitan, tota myös tarkoitan. Ne banaanikuori menee sinne ihan samaan vitun. Ei se, mä en usko, että se vehje lajittelee, että banaanikuori menee niin kuin pullon lajittelussa eri paikka. Musta tuntuu, että ne menee sen samaan kasaan ja se puristin vetää sinne. Kommenttikentässä joku asiantuntija voisi kertoa, jos se on joku roskakuski. Me tyhmät sitten ymmärtää, opitaan tästäkin ja sen tärkeydestä. Ehkä meitä pitäisi joku valistaa tästäkin asiassa, me hiffataan, mutta joo. Sama niin kuin mun täytyy se sanoa vielä, että sama tuosta pahvihommastakin, pahvistakin joskus mulle aikanaan joku sanoi, että se on ihan vitun turhaa laittaa se pahvi sinne pahvikeräyksiin, jos se pahvi on märkää. Että se pahvi pitäisi olla kuivaa, niin kuin, että se ei ole kosteita millään tavalla ja tälleen. Että se märkä jotenkin, niin se on jotenkin niin kuin vaikeampi jotenkin puristaa, vai mikä siinä oli se juttu, mä en muista. Niin mä muistan, kun mulle joku sanoi, että näinkö pahvi vittu sinä. Mä sanoin, että se on vittu mitään hyödytä, kun tää satana pahvi on ihan märkää. Vittu, että mä laitan. Se menee nyt siinä vittu normiroskikseen. Mä en laita mihinkään vittu pahvi saatanan paskaa sitä. Sinne pitäisi ottaa maitotelki. Niin, kyllä. Ja patterikin on sillä lailla, että tämmöiset elektroniikkajäte, niin niillähän on omat paikat. Sitten on kivikos, vaikka kivistä vai kivikko, lajittelukeskus. Ja mä en muista, mikä keissi me vietiin sen jotakin.
niin se maksoi aika paljon, että sä sait viedä. Jos sä viet niin kuin pesukoneen ja kasan joulukuusia, esimerkiksi sulla on vittu mihin mä heitän, mä ei mahdu roskikseen. Ne laskuttaa sun siitä, että ne lajittelee sen. Viitsii lasku? Vittu, mä vein aikanaan Tampelassa sun Tampereella, mä pesukone hajosi, mä vein sen roskiskatokseen. Ja tota, mä ajattelin, että kai se joku sieltä vittu rajaa vittu, mä raahasin sen sinne itse. Ja tota noin niin, sitten luki hississä pari päivän päästä, että sinä, joka jätit pesukoneen sinne, tiedämme missä asut. Käy hakemassa pois, mä kirjoitin siihen kynällä, että no vittu, tuu sinne ovelle, jos tiedät. Ei koputtanut kukaan ihminen. Tässä se hissi tällä puolella. Ei, mutta niinku paristoikin, kun muistellaan oikeasti takaperin vuosia. Paristotkin oli sellaiset, että ne vittu pystyi vaan viedä sinne saatanan paristokeräykseen, jos halusi oikeasti viedä ne. Mutta ei vittu, nykyään, jos sä viet paristot tälleen näin pussukassa, annat siinä kassalle, että mä antaisin nää tuonne paristoon, että niillä on jossain siellä takahuoneella sinne. Sitten, ootko teipannut ne? Ne pitää teippaa yhteen. Navat pitää teippaa yhteen. Sillä mitä vittua? Miksi? Ihan oikeasti. En mä tiedä, siis mä muistan sen, kun mä joudun... Joo, mä muistan, kun mä jouduin sen vittu kassalla alkaa. Mä sanoin, että aina vittu sitä teippiä, mä teippaan, vittu, mä teippaan, niin mit siihen, satana. Vai pikkasen nolo oli. Ne voi mennä, kun ne on siellä kasassa, niin mennä tehdä sen ringin ja oikosulki, ja sitten niin. Se koko paska posahtaa sitten. Aivan, tulee aivan. Se on aivan. Ihan vaara. Ei nyt yhdellä S-marketilla, jos yksi S-marketti räjähtää vittu tai jotain, niin niitä on aina lisää sitten kumminkin. Niitä on niin vitusti liikaa muutakin. Ne vaan joutuu vakuutukseen, ei vakuutus ei maksa, kun ne saa selville, että se on teidän patterinkeräyksestä väärin otettu vastaan. Ja niin, totta. Ne alkuttaa siitä, että jos otetaan vastaan, niin sitten otetaan tässä muodossa vastaan, että ei voi syttyä tulemisia. Mutta sikäli mä en ymmärrä, että tuommoisia patterit nykyään on enää, mitkä ei ole ladattavia. Niin. Järjetön idea, joka kestää X aikaa vaan ja tota, heittää roskiin, kunnon jätettä. Niin miksei ole kaikki jonkunnäköiset ladattavia vehkeitä, kiinteät akut ja ettei ole yksi semmoista, kun tuommoinen normipatteri menee helvetisti nopeammin kuin tämän hiiren akku, sisäinen akku. Kestää vittu 5-6-7 vuotta. Niin. Niin se on vähän sillä lailla järjetön nykyään, jos tätä maailmaa pitää varjella jotenkin, niin voisi sanoa, että taisi tämmöisiä ilmiselviä juttuja. Kielletään niin. AA-paristot ja AAA-paristot kokonaan, että ne pitää ladattavia akut kaikille. Nyt joku insinööri katsoo tätä lähetystä, vittu, tossahan on hyvä idea, tähän ryhdytään. Ja mua syytetään Pling. Sitten siitä. Vitummi. Ootteko te katsoneet se uuden podcast, ja vittu, sieltä tuli tosi hyvä insinööri-idea, paristot. No nyt kun meillä, olisiko tähän loppuun joku hyvä positiivinen aihe, voidaan miettiä asioita, joista me ollaan kiitollisia muu kuin vaikka nyt se yleinen terveys. Eli mistä sä olet kiitollinen sun tämänhetkisestä elämästä? Mä tiedän, me saadaan mennä salille ilman vitu maskia. Kuntosella käyminen on laillista nykyään. Timo tulee aina salille. Ei siitä voi olla kiitollinen, että sulta on otettu joku pois ja annettu takaisin. Totta. Ei siitä voi olla, se olisi, toi on pahinta alistumista, jos sä oot kiitollinen tosta. Musta on tullut lammas selvästikin. Niin kuin joku, Timo vetää tikkaria, Timon tikkari tää pois, Timo saa tikkari takaisin. Mä oon kiitollinen, kun mä saan takaisin mun tikkari, kun mut otettiin pois. Ei toi mene tohon kategoriaan ollenkaan. Me ollaan kiitollisia siitä, että me olemme saaneet harrastaa tätä meidän lajiamme täysin vapaasti tämä aika, mitä on tehty. Meillä on tehty kuntosalle ja asia on laillistettu, että ei tarvi itse mettässä reen. Niin kuin pessi. Ja mulla on oma sali, ei sä liity muhun. No sä oot tehnyt itse itselle, sit sä oot kiitollinen siitä. Sulla ei tarvitse lähteä maksamaan salimaksuja. Niin. Mutta ei korre kyllä ei liity millään tapaa kiitollisuuteen. No me ei pidä olla kiitollisia siitä, että me saadaan liikkua yli Uudenmaan rajan. Me käytiin Vatasen kanssa saatana silloin Uudenmaan, mentiin Kouvolaan, niin vittu ne pysäyttiin kytät. Mihin se on menossa? Suomessa, Herranjumala. Virus jää tähän nyt, tästä ette... Soppaa tähän se virus, ei me yli siitä millään, kun tässä on poliisi. Joo, mäkin oli se Uudenmaan kupla, mäkin silloin karkasin sieltä, piti tehdä joku työtodistus tai joku, tiedät, että siellä mulla on työmatka. Ihan, mitä vittua? No, ihan järjetöntä, vittu. Globaali virus pysähtyisi yhtäkkiä Uudenmaan rajalla. Se oli kyllä tyhmintä aikaa mun elämäni aikana, siis toi
Siis niinku, se tullaan muistamaan kymmeniä vuosia semmoisena täysin käsittämättömänä ilmiönä. Ihmiskunnan idiotismin huipentumana. Kyllä, semmoinen, että varmaan tuosta ylemmäksi enää ei hulluus ja järjettömyys, ei, se on piikas tuossa. Että ehkä se oli joskus tultava. Että ihmiskunta tekee jotakin täysin mielenpikaisen sairas ja hullua, millä ei mitään järjellistä perustetta ole, mutta se tehdään ihan vaan eksperimenttiä. Kuinka paljon ihmiset ostaa paskaa ja kuinka paljon ne uskoo? Että paljon me voidaan vedättää näitä ihmisiä, että niin kuin Kiinassahan jengiä kuoli, ne veti sen lockdownin, niin ne kuoli tulipalon, ne ei päässyt ulos. Niin sitten ne avasi sen lockdownin helvettiin, koska se jengi kuoli taloihin, kun ne ei päässyt vittuun sen palo. Oli poliisit naulannut ovet kiinni. Ja meillä oli silloin, kun mä olin Espanjassa, siellä oli armeijat kadulla ja ne sanoi, että tässä sä et liiku eteenpäin. Ihan sairasta. Ihan kuin zombiakopaleksi. Joo, ihan vittu sairas. Vittu se oli sairas, kun mä olin semmoisessa ihan pienessä Airbnb-mestassa, tiedätkö, ihan slummin menin asumaan ja poltti vaan dänkkiä siellä aamustilta, kyllä mitään muutakaan tekemistä. Ja vittu siinä alkoi menee, se oli vähän kuin putkassa tai vankilassa, niin kuin ei yhtään tiedä, mitä vittua tässä niin kuin... Oli ihan semmoinen, että nyt mä oon vankeudessa tavallaan tilanne, että sä et saa poistua ja... Mä muistan äijän videosta sen, kun mä katsoin yhden kohan, kun sä vedit siellä jossain metikö-alueelta, jossain sä vedit sen kameran kanssa täällä, ja sä olit vaan, sä olit siinä kameralle, että mä en kyllä itse asiassa tiedä, että saisinko mä olla täällä näin, mutta vittu mä muistan sen vielä, sen kohan, kun sä kuvasit itseäsi, sä olet, täällä ei ole ketään, vittu, nähästi vaan tälleen ympärin. Ja mehän karrattiin Dorian Yatesin kanssa silloin, me mentiin salaa karanteesta tulen hakea autolla ja kierrettiin sivureitteen ja mentiin semmoiselle vuorelle, semmoiselle villaan, semmoiselle kannabisklubiin, niin kuin se on privaattipaikka. Ja siellä oltiin vaan, että no, eipä täälläkään paha paikka olla jumissa, niin kuin, että se vaan sanoi Timo, että Timo, on pahempikin paikka olla jumissa, kato ympärille sen. Niin mä sanoin, että no joo, ehkä mä oon täällä ihan hyvissä oloissa kuitenkin. Että se oli kyllä hullua aikaa. Ihmiskunnassa ei kyllä voi käsittää. Siitä tulee varmaan dokumentit joskus vielä, että miten maailma poltettiin niin kuin sisältöpäin oikein huolella. Et onhan tuon pakko olla joku eksperimentti. Eihän tuossa, ei toi pakko olla jonkunnäköinen, että katsotaan miten voidaan varautua joskus johonkin, että ottaako ihmiset helpommin vastaan jatkossa, että nyt kukaan siis... ei liiku ulkona sitten enää. No mä en nyt halua leikkiä mitään salaliittoteorikkoa tai mitään eksperttiä, joka tietää kaikista, mutta onhan se aika hurja määrä rahaa, mitä siinä liikutettiin, ja nyt tuli taas sotajutut ja aikamoinen määrä rahaa siellä liikkuu, että se mikä määrittää yleensä kaiken on rahaa ja valta, ja valta on rahaa. Et mä luulen, että se on vähän tällaista, että aina jotain tapahtuu, joku katastrofi, ja sitten liikutetaan niinku miljardit ei riitä, vaan mikä vittu isompi luku kuin miljardit, kun triljoonat, tiedätkö, ne rahat vaan liikkuu ja ne maailman rikkaimmat siellä säätelee asioita. Mä luulen, että se on jotain tämän kaltaista. Mä en tiedä, kuinka moni ihminen todellisuudessa uskoo, että ei, kun meillä oli tämmöinen epidemia, nyt ei meidän rakas valtio pitää meidät hyvissä käsissä. Kiitos meidän poliitikkojen, me olemme nyt terveitä ja onneksi me pidemme niitä maskeja. Onneksi me saatiin kaikki ne rokot. Mä en voi käsittää. Eikä hirveän moni ihminen oikeasti usko tällaiseen enää. Mut miettikää oikeasti sitä, että koko korre paska unohdettiin siinä kohti, kun tuli tämä Ukrainan sota. Juu, se oli seinä. Se oli se yksi päivä. Boks! Jep. Alkoi jengiä alettiin oikeasti tappaa ja ampua. Sitten kaikki unohtui, että okei, ehkä me unohdetaan toi taikaflunsa tosta, tiedätkö? Tiedättekö, mikä se oli välissä? Tai saman tien, kun Ukrainan kanssa tuli. No. Alettiin pakottaa, että sähköt katkee Suomessa. Ja... Mä voisin aika paljon pistää vetoa, että sähköyhtiöt on maksanut Iltalehdille ja muille rahaa. Tehkää tämmöinen juttu. Ja me ruvetaan ensi viikolla tarjoamaan 56 senttiä kilowattitunti hinta paketteja ihmisille. Pelotelkaa niitä nyt, saatte 10 tonnin tuosta uutisesta. Pelotelkaa, että sähkö tulee katkea. Sähkökatkoksia tulee Suomessa. Et niin, ja kallista tulee olemaan ainakin 5 € kilowattitunti. Sitten jengi teki niitä juuri koronasta pääseen pelon raiskaamina. Et ihan tolkuttomia sopimuksia 8 vuodeksi. Ja mitä se hinta on, jos spottihinta on joku 2 senttiä kilowattitunti. Ja ne maksaa jotenkin 40-kertaista hintaa nyt jengi, joka teki hölmönä sen soppari. Sitten kaikki koitti fiksaa, se otti muijansa nimi ja katkaisi omansa samassa. Sitten se ei ole laillista. Pitäisi muuttaa vittuun ja sitten ottaa uusi soppari.
Että tässä tuli tämmöistä, että ihmisiä voidaan vedättää näköjään aivan vittu oikealta ja vasemmalta. Ja ne tekee ihan kaiken, mitä joku puhuva päätelkkarissa sanoo. No siis tämä on, on yksi syy, minkä takia me muutettiin kahteen otteeseen. Aluksi me muutettiin yhteen semmoisen ison paikkaan, missä vaan saa rakennettu omat salit tarvittaessa. Ja sitten piti rakentaa oma sali. Ja just tämä, että miten mä oon vähän niin kuin oma elämäni rakentanut, että pikkuisesti omavarainen, tiedätkö, että on vähän plantaasia, ehkä joku kanala tulee jossain vaiheessa, on oma sali, omasta maasta vedet, aurinkopaneelit katolle, niin tulee sähköt sieltä. Että ei tarvitsisi olla tuohon vitun yhteiskunnan rippulisoppaa niin kuin yhtään sen enempää kuin pakosta vaan tekemisessä. Mahdollisimman paljon koittaa vaan irrottaa niitä vitu saatanan napanuoria se yhteiskuntaan muihin niin kuin ihmisten kanssa, että pystyisi niin, niin hyvin vaan selviää tuolla omissa oloissaan kuin tarvii. Et se on vähän mihin meidänkin tämä koko farmi ja kaikki on vähän niin kuin idea siellä taustalla myöskin on, että saa semmoisen oman paikan, joka on omakustanteen ja näin. Niin kuin. Mennään 20 vuoden päästä Brasiliaan, niin sitten liikkuu semmoinen huhu, että se on semmoinen mies siellä metsässä. Ja... Sitten mä en kävele. Mun mielestä se on varmaan testo, kun lähti silloin. Sitten se on siellä metsässä ihan hirveä parta ja puhuu jalkapallolle. Jolloin missä on Wilson, Castaway. Silloin kun mä olin siellä saarella sen subathonin aikana, niin mullehan annettiin siellä pieni rantapallo. Se ei ollut Wilson, se oli Mottom. Se mä puhuin sillä Mottomille, se oli mun ainut frendi. Se on varmaan täällä edelleenkin jossain tallessa. Ihan niinku semmoista. Pitäisi laittaa varmaan tuon palkintohyllylle talteen. Se on hyvä, jos pääsit tollain siellä. Joo. Sehän on Suomessa varmaan vähän helpompaa tällä teknologialla ja näillä, että en tiedä, talvi täällä on sitten vähän kusinen, että sähkö olisi niin, että pitäisi puulämmittinen olla sitten, niin. Ja sitten aurinkoenergia nyt Suomessa ei mikään hirveän hyvä idea ole, mutta se on varmaan ihan mielenkiintoista sillä, että mitä kaikkea pystyy, mitä loppujen lopuksi tarvii ihan, ettei voi olla ilman muita ihmisiä, jonkun asia, joku asia varmaan, minä ihan pakko maksaa vittu joku on maan oikeus jostakin, että mennä johonkin vitun virastoon kuitenkin jossakin vaiheessa. Pystyykö kokonaan, että mä oon ostanut tämän maan, mulla on tämä oma kämppä, mä oon maksanut tämän, rakentanut itse, ja onko alue on minun, niin tarviiks kuitenkin käydä, että no sun naapuritontille tulee kaveri, joka ostaa, sun pitää hänen kanssaan joku sopimus. Pystyykö kokonaan vedä täyttää sen irti kaikesta? Vai onko siellä joku satanan lanka, mikä pitää sun kiinni? Kyllä, meillä kun me synnytään, me laitetaan heti, että tämä on sun numeros, tämä on sun henkilötunnus, tämä on nyt, tämä numero on sinä, tämä nimi on nyt sinä. Että kyllä meidät heti syntymässä kytketään kiinni. No mun on pakko sanoa tuosta vuosihommasta, kun mä lähdin, kun mä tutkin uniapneaa ja sit siitä syystä rupesin tutkiin niin kuin narkolepsia hommia ja tälleen, niin mä jostain syystä osuin niin kuin, mä oon itse 87. Mä osuin 87-97 vuoden. Jostain syystä se antoi ne vuosiluvut tai tälleen, vai oliko se, että mä hain 87 vuoden jotenkin tapauksia, niin 87 ja 97 esimerkiksi syntyneet on sellaiset, että silloin kun ne on syntynyt, niin niitä on tutkittu ihan siihen ikäpäivään asti, minkä ikäisiä ne on tällä hetkellä. Et sen mukaan on myös tehty kaikki masennuslääkkeet sun muut, tiedetään tasan tarkkaan milloin ne on 87 syntyneet, opiskellut missä vaiheessa, tehnyt työtä missä vaiheessa, niin tästä tulee tämä meidän hyvinvointivaltio, että kuinka niinku oikeasti vittu niinku seurataan ja tälleen näin. No mennäänkö nyt salaliittoteorioihin tähän lopuksi vielä, otetaan tämmöisiä yleisiä, mitä näitä on, okei, 9-11, oliko se inside job vai oliko Bin Laden hyökkänyt Amerikkaan? Mielipiteet, emme tiedä. Tästähän on hirveästi huoltavia, että se olisi inside job ollut, että ainakin, mutta otan näistä nyt selvää siitä, että kun oli hirveät vakuutukset otettu muutama päivä ennen tätä tapahtumaa, oli merkittäviä vakuutuksia otettu. Haiskahtaa, että joku on tehnyt jotakin, mutta onko se ollut sitten totta se, joka on kertonut näin siinä dokumentissa, että onko se otettu vakuutuksia vai maksettu sattumalta siihen aikaan joku vakuutusmaksu. Mutta kyllä mä uskon, että se on ihan oikeasti tapahtunut, kun se Pentagoneenkin päräytti yksi. Niin mäkin mietin, kun mä katsoin silloin tosi paljon noita tuohon liittyviä, että kyllä mäkin kyllä aika lailla uskon siihen, että se on oikeasti tapahtunut. Niin siis kyllä se on vittu tapahtunut, se nyt on sanonut, että se on tapahtunut, mutta niinku, oliko se niinku... Ei, mutta sitten kyllä mä uskon, että se oli,
se niin. Oli, tota, koska ne oli ollut asunut Jenkeissä, oliko se yli 10 vai 20 vuotta ne tekijät. Eli ne oli USA-kansalaisia ja tota, siis, että niiden historiakin löydettiin de facto, mitkä ne on ollut. Et niin oli, ne oli opiskellut lentokapteeneiksi ja bla bla bla, ja sitten toteuttivat sen tota, agendansa. Että aika pitkäjänteistä meininkiä. Kyllä mä uskon, että se on ollut terroristin hyökkäys. Se on mun kanta siihen. Mitäs muita näitä on? No onko kuussa käyty ja... Niin, onko kuussa käyty? Niin. Mä luulen, että se oli bullshit. I call bullshit. Kanssa, I call bullshit on that one. Kyllä mä uskon, että sieltä on, ihminen on käynyt. Tai siis nythän varmaan jo, mutta kävi silloin, kun ne sen teki. Niin kävi siellä. Oli se niin iso semmoinen miekkojen kalistelujenkit ja... Niin, mutta oliko se vain, että jenkit ei halunnut hävitä, ne feikkas sen? Koska miksi vittu lippu leijahu? No, mutta kun... Onko se urbaani legenda? Eikö levitetty joskus jotain sellaista sanaakin, että tota niin, venäläinen joku vitun koira oli ensimmäinen, joka kävi... Laika oli ensimmäinen eläin, joka lähetti. Niin, laikakoira. Niin. Se vaan kävi, ei se kuussa käynyt, se vaan lähetettiin avaruuteen. Laikakoira. Joo, joo. Tuliko se takaisinkin? Mutta se oli... Mä en muista, tuliko se takaisinkin sieltä. Mutta tota, koska venäläisetkin on käynyt sitten kuussa, niin jos se oli vain kilpa, vähän niin kuin racing, että kuka sinne ekana menee, niin kyllä mä uskon, että sinne oli teknisesti mahdollista päästä, niin kyllähän jenkit otti siinä sen tämmöisen niin kuin promotion voiton, kun ne kävi siellä ekana. Kyllä mä uskon, että se on käyty. Mitä te uskotte Bermuda kolmio? No se on mun mielestä ihan höpöä. Mä ei siinä ole minkäännäköistä tieteellistä perustetta siihen, että miksi magneettikentät ja muuthan siinä on varmaan se suurin juttu, että täällä olisi mukaan kolmiomuotoisesti erilaista. En mä usko. Area 51, onko siellä oikeasti ollut? Tämä on mielenkiintoinen. Mä veikkaan, että se on vaan tosi top secret sotilasteknologiaa, ei mitään. Siellä on jotain, koska joskus joku, oliko se George Bush tai joku vähän jotain lipsautti tai jotain, oliko se vai kuka, vähän se jotain vahingossa sanoi johonkin suuntaan, että, niin se ainakin viittasi, että siellä on jotain, mutta onko se alieneita, niin... No uskotteko, että alieneet on ollut tullut maapallolle? Mä ainakin itse tietyllä tavalla uskon, mä oon tutkinut sitä asiaa jonkun verran kumminkin. Kyllä mä tietyllä tavalla uskon, mutta sitten taas on välillä vähän sellainen kaksipippunen fiilis siitä, että ollaanko me niitä alieneita. Niin mä olin just tämmöisen, mikä virnulee niin. Siellä, että nyt ei saa paljastaa, että mä en olekaan ihminen, tiedätkö? Nyt mietit tarkkaan, mitä sanot. Ei, kun mulla on itsellään tosi voimakkaasti se, että vittu, ei ole löydetty ikinä mitään. On tutkittu niin tota avaruutta, että sieltä ei ole löydetty yli yhtään mitään. Ja sitten se, että jossain kohti, vittu, joskus 50-luvulla on tippunut joku uho tänne. No miksi ei löydy enää mitään niin kuin nyt? Ja tälleen näin. Niin se kuulostaa vähän utopistiseltä kyllä. Niin kuin. Ja jos te mietitte, minkälainen sivilisaatio pystyy kehittämään teknologiat, että se pystyy universumin väliin matkustamaan. Ja tulemaan toista universumista. Ehkä toista galaksista ja linnunradalta ja muuta vastaavaa. Niin... On se kumma, että ne pääsee täysin huomaamatta tänne maapallolle. Sitten kun ne tulee tänne, ne vetää valot päälle. Ja lentelee tuolla saatana. Joo, ei muuta kuin valot päälle, vaan lähdetään sitten leijailemaan tuonne oikein vitun näkyvästi. Ja silti nykytekniikalla, että joka ihmisellä on puhelimet, on teleskootti, on just aina hyvää kuvaa. Niin, eikö mä olin sanomassa tätä, että vaikka sä saat sen kuvan, niin kaikki voi vaan että ei, mutta on editattu. Kyllä vittu, Jurassic Parkissakin on saatana dinosauruksia saatana, näyttää vittun aidolle. Mutta miten sä nykyään enää voit tietää, mikä on oikeat filmiä ja mikä ei. Ja nyt vittu, varsinkin kun meistäkin voidaan tehdä AI:lla, että otetaan mun naama, mun ääni ja tehdään videoita, missä Timo puhuu. Mutta ei se ole välttämättä minä, se on vaan joku AI:lla tehty juttu, tiedättekö sitä. Että kaikki voi nykyään niin feikata, että se on jopa vaikeaa, vaikka saisit joku kuvan tai hei, tuossa tapahtui jotain. Niin ei kukaan usko sua, vaikka sä saisit filmin siitä. No, näitä on ollut vähän 70-luvun lähtien näitä UFO-havaintoja ja kuvia. Ja tähän päivään mennessä kukaan ei ole onnistunut ottaa, vaikka valokuvaajia on joka paikassa, pro-valokuvaajia. Miettikää, että kerran voitti vuoden dokumenttikuvan kaveri, valokuvaaja, joka kuvasi sen tyypin, joka hyppäsi Big Benistä, sytytti itse tulen ja hyppäsi Big Benistä.
se oli puolessa välissä se palo se äijä, itsemurha. Se toimittaja oli sattunut olemaan paikalla, otti siitä kuvaa ja se voitti sillä sen. Vittu, jos UFO tulee, niin täällä on niin monta kameraa, niin monta teleskooppia, niin monta valokuvaa, että kyllä joku saa siitä kuvan, joka on selkeästi hyvä kuva. Mutta joka ikinen suihkuhävittäjä, teleskooppi, kamera saa semmoisen suttusen paskakuvan vekottimesta, joka lentelee silti valot päällä täällä. Niin mä en ymmärrä sitä. Mutta miettikää nyt kuinka vitun, niin kuin, it makes no fucking sense, jos sä mietit, että me eletään, me ei eletä niin kuin missään maassa, vaan me eletään jollain vitu kiven murikalla, joka pyörii 500 kilometriä tunnissa ympyrää, ja sitten samaan aikaan se leijailee ympäri jotain palavaa kaasupalloa, jossain vitun gala, jossain niin kuin jossain vitun mystisessä mustassa loputtomuudessa, joka kasvaa sen loputtomuus. Mitä vittua? Katoin ihan mielenkiintoisen, kun nyt se paljastui huijaukseksi. Oli löydetty mukamas oikeat luurangot niistä. Ja niin kuin semmoinen saatana palsamoidun näköinen UFO, tai joo, siis alieni. Ja siitä hirveästi oli spekulaatiota 5 vuotta sitten löydetty. Ja nyt oli tutkittu DNA, että siellä kaikki lehmän DNA tai kaikki näköistä löytyy. Se oli tehnyt ne huijatut. Mutta joku sanoi hyvän pointin siinä, että ton muotoinen eliö ei pystyisi olemaan tässä vetovoimassa, koska sen pää on kehon nähden liian iso. Sille käy niinku vauvoille, joten pää pitää kannattaa vauvoja. Ja pää painaa liikaa siihen. Ne ei pystyisi lihakset pitämään. Ne ötökät on liian laihoja, liian iso pää, että ne pystyisi toimimaan tässä ilmanpaineessa ja vetovoimassa millään tavalla. Ne ei voi lähteä kävelemään maan päälle, kun ne luhistuu kasaan saatana. Niiden pää painaa niin vitusti, kun se on luonnottoman iso niiden pää. Kaikki, mitkä on löydetty, on isopäisiä. Muka löydetty. Niin. Mut ne figuurit. Voisi olla jotain hiilikuitua tai jotain. Niiden lihasmassa voi olla erilaista. Who the fuck knows? No joo, mutta meillä on kuitenkin luonnon lait täällä. Että ei niitä oikein voi kiertää, jos sulla on painava pallo täällä. Ja maan vetovoima. Niin sut on rakennettu kestämään siellä, missä olet, mutta jos sun painovoima muuttuu, niin eihän sun keho tule semmoisiksi, jos se painovoima olisi tämmöinen kuin maassa on. Mm. Se eliö ei voi selviytyä sillä lailla, kun ei se pysy pystyssä. Niin periaatteessa semmoinen ötökkä tulisi tänne kävelemään, niin sehän vittu se kaatuisi naamalle sen välittömästi. Ryömistuu. No mitäs sitten pyramidit? Mitäs pyramidit? Mä uskon ehkä hyvin kauttarantain semmoiseen ideaan, että on kiertokulku on käynyt kerran läpi. Juu, mä oon ihan sama. Jep. No, jep. Mutta me ei ole päästy näin pitkälle missään vaiheessa, mutta mä oon päästy sillä lailla pitkälle, että on tehty Stonehengen kivet aikanaan. Mä en ole tuota ajatella oikein, että joo, ne kivet on ihan muualla se kivilaatu, jos siellä päinkännissä ne on. Niin mä veikkaan, että täällä on ollut jo kertaalleen ihmisiä tiettyyn pisteen asti ihmiskunta. Sitten tuli katastrofi ja me lähdettiin uudestaan alusta. Toi olisi hyvin selitetty, kyllä. Mä en tuota ajatellut koskaan tolleen noin. Itse niin kuin, joo, mä ajattelin, että tuota ei ole löytynyt mitään metallia eikä mitään tämmöistä ei koskaan löytynyt. Niin kuin, että niin kuin ruostumatonta jotenkin satana titaania. Että oltaisiin kaivettu, että joku helvetin häkkyrä ei ollut joskus, mitä ihminen ei ole tehnyt. On löytynyt vain kivit, rakennelmia tämmöisiä, mikä kestää jonkun aikaa olevan eroosiota. Ja mä veikkaan, että ihmiskunta aikanaan, jos ne on se ollut aikaisemmin täällä, niin on päässyt siihen saakka, ettei päässyt näin pitkään kuin me nyt. Mutta me ollaan päässyt pidemmälle. Niin kun mun on pakko kysyä, nyt kun me puhutaan just näistä jutuista, niin kysyy teiltä, mitä te olette mieltä mustasta aukosta? Onko se teidän mielestä joku aikaportaali mahdollisesti vai? No mä oon tutkinut tätä asiaa, kun mä kerran kävin. En mä vittu tiedä, mutta mikä se on se leffa, kun ne meni sen, onko se, kun meni sen, Interstellar, vittu se on hyvä leffa, se on ihan vitu huikee se leffa siinä kohtaa, kun ne on siellä jossain planeetalla, se Matt Damonin kanssa, ne tappelee siellä niinku keskenään, mä mietin, että vittu tää on jotenkin, te tappelette niin saatanan pitkällä, vaan että te pääsisitte takaisin sinne planeetta maahan, niin kuin, että ne todennäköisyydet ja mahdollisuudet, se oli vaan jotenkin niin, se on jotenkin hauska kohtaus mun mielestä, mutta siinä leffassa oli myös hauska kohta se, miten ne kuvas sitä mustaa aukkoa ja se meni sinne sisälle, koska
se muistuttaa mua todella paljon joistain mun viisimojen MDMT-kokemuksista. Okei. Niin musta aukkohan on vaan äärimmäisen pistemäinen ja niin paljon massaa, että se vääristää sitä. Se painovoima on niin valtava, että siitä ei edes valo edes pääse karkaamaan. Et se on niin kuin tätä kosmista, mystistä touhua, että joku puristetaan kaikki energia yhteen tuommoiseen pisteeseen. Kaikki massa. Ja se painovoima on niin vitun valtava. Onko se niin kuin yö ja päivä, aurinko, musta aukko, yin, yang? Elämä, no, ei välttämättä, kun siellä on kaikki auringot ja kaikki siellä. Kaikki massa puristuu yhteen pisteeseen, painovoima on niin, eli periaatteessa ei ole mikään madonreikä läpi, vaan se on vaan piste, johon vaan sulloutuu painovoiman takia kaikki, mikä sen vaikutuksen piiriin pääsee. Se on avaruuden roskakori. Niin, mä olin just sanonut samaa. Jonne menee sitten vähän kaikkea. Ja ne muodostuu, mä en muista mistä ne muodostuu, mutta kuitenkin niitä mulla muodostuu ja niitä on tuolla. Se Jumala tai olento, mikä tämän paikan on luonut, ne on silleen, se on tarvinnut roskiksi, tää meni vituksi, heitetään tonne. Ja sitten se on vähän niin jäänyt sinne ja vähän välillä roskaa menee sinne lisää koko ajan. Pakko vielä ottaa esille yksi, mä en mihinkä vitu dinosaurusaiheeseen jakso välttämättä mennä, mutta ottaa esille, törmäsin tuossa, suosittelin jostain historiajutusta tuossa yhdessä vaiheessa. Ja tälleen näin, kun kovastihan väitetään sitä, että jättiläisiä olisi ollut olemassa. Ja esimerkiksi olisi ollut hirveän valtavan kokoisia ihmisiä, mitkä ovat olleet äärettömän lihaksikkaita. Ja niitä olisi mukaan käytetty joskus ennen muinoin jopa jossain asioiden rakentamisessa hyöty käytetty ja tällainen. Mitä te uskotte tällaiseen? Alien Covenant. Mä en usko, että ihmiset olisi ollut, niin koska ne on aika pieniä silloin aikanaan. Ihmiskunta toki vahvemmat ja isommat lisääntyy, ainakin lisääntyy tietty pisteen asti tämän Darwin-teorian mukaan, niin geenit on levinnyt sillä lailla vaan vahvempaa yksilöä. Varmasti tulee taantumaan tästä. Tällä nykymenolla on siihen, että ihmiset alkaa kutistua ja menee huonokuntoisia sairauksia tulee enemmän. Niin. Ja ei niitä hirveä. En mä usko, että mitään jättiläisiä teillä on, mikä se funktio se jättiläisillä. Onko pisin ollut jotain, se on ollut, ei se nyt ihan 3 metriä, mutta mitä mä tutkiskelin noita, ja nehän ei elänyt sitten, ne ei elänyt tällaiset pitkät ihmiset, niin eihän ne elänyt reilu 20 tyyliin. Ei elä nykyään, joo, maailman pisinkin mies, mitä olisi 2,50 vai paljon se oli. Joo. Niin sehän oli jo nuorena poikana päälle 20 metriä. 20 metriä siis. Niin. Niin nehän kuolee tosi nuorena, koska siellä yksinkertaisesti on vaan, ei se ihmisen elimistö ei kestä, ei siellä herran. Ja luut ja kaikki, kun siinä on se hirveä massa ja kaikki. Ne menee kepeillä vaan jo tosi äkkiä, että ne pystyy, se sydän ei jaksa pumppaa verta siihen. Kun meillä on, ei ihminen synny isommalla sydämellä, eikä sillä lailla. Sisuskautta samat, mutta voi tulla häiriö, että sä oot joko kääpiö, tai sä oot todella vitun laiha ja pitkä. Kyllä. Niin, jättiläisihmiset kuulostaa vähän. Voi olla, että semmoiset torin kokoisia on ollut ehkä, että viikinkin on ollut vähän kookkaampia, lisääntyneitä kookkaita, geenejä mennyt ja tullut sitten iso raamisia kavereita tänne Pohjoismaihin etenkin. Mutta kun enää Eskimoita katsoin, aikamoisia tuommoisia kanantaluttajia ne on siellä. Ei ne ole mitään isoja, kun ne lisääntyy keskenään siellä ja tämmöiset niin äärikanta omassa kommunissaan, niin ei ne mitään, ei se pääse lisääntymään, ei tule isompia ihmisiä, kun ne ei ole geeneissä. Niin. Mutta sinne päräyttää ensimmäinen länsimallinen, joka on 2,5 metriä pitkä ja painaa menemään, niin sieltä seuraava keskimus, mikä syntyy, on vähän pidempi. Ja ne tekee lisää ja on pidempi niin, ja sillä lailla seurauttaa hiljaa geenitä. Kyllä. No mitä te mietitte, että etelänavalon, sitähän ei vissiin hirveästi päässyt ihmiset edes tutkimaan. Olosuhteet on niin kovat ja raat, ei siellä ole, ihmiset ei vissiin ole hirveästi päässyt kaivelemaan ja ottaa selvää siitä sen enempää. Mitä vittu siellä on lumen alla? Ei varmaan yhtään mitä sen enempää kuin Pohjois-Navalkaan. Se on paljon isompi kuin Pohjois-Navalka. Jos siellä elää sellainen oma Sasquatch-perhe. Isoja mä en usko, että niinku sillä lailla sieltä mitään uusia mineraaleja löytyy, että siellä voi ehkä rikastumaan jossakin
öljystä tai muussa vastaavassa, mutta että sieltä löytyisi joku saatanan uusi lifeformi, niin enpä usko, kyllä musta tuntuu, että eläinkunta semmoista vauhtia kuolee sukupuuttoon tällä pallolla koko ajan. Että... Tai se on piilotettu zombivirus. Nyt ne puhut zombiviruksista, joo. Niin puhuu, mä tiedän, mä oon tutkinut sitäkin, mä oon vähän naureskellut, että ne oli jostain jäätiköltäkin kaivannut jotain vittu tai Walking Deadin tyylistä tai satanan virus venäläiset nyt tässä näin. Ja miettikää, se virus on siis ollut joskus ja se on jäätynyt. Joo, just meitä, meitä on silti 7,5 miljardia, eipä se häppänyt rajoittaa meidän menoa. Jos on tappajavirus ollut joskus, niin miten meitä voi olla 7,5 miljardia? Jos tappajavirus on ollut aikana, joka on jäätynyt. Nyt tähän Japanissa on kuulemma taas joku uusi bakteeri, joka tappaa vanhuksia. Nyt media rummuttaa kaikki mahdolliset. Virus X, 10 kertaa tehokkaampi kuin korona. Koitetaan vielä miettikää, nettiä rikkauksia. Mutta miettikää, jos tuommoinen zombivirus tulisi. Vittu olisi tekemistä. Vittu olisi oikeasti. Siinä voisi lähteä asekaupoille, sitten miettisi, että kenet pääsee tappaa tänään. Tää se yli huomenna. Ois oikein tekemistä, jos tylsää. No, en tiedä, olisiko kovin kivaa. Ihmisten kääntyy ensimmäisen itsensä vastaan, eikä zombita vastaan. Sitten vasta, kun vähän alkaa porukkaa kuolla, alkaa kollektiivisesti tappelemaan uhkaa vastaan. Eka ne tietenkin alkaa ryöstämään omia. Niin, no pääsis ensiksi ampuun ne mulkut, jotka on ollut jo aikaisemmin mulkuja, sais ne pois päiviä. Hapu kaikki vittumaiset ihmiset, jos se oli zombi. Mut joo, siis mä mietin kans tota niinku, että joskus kun mä mietin, kun tota aseita hommailin, niin tota oli sillä, että okei, revolveri tai tällainen, se on hyvä, jos joku, joku ihminen tunkeutuu sun himaa. Mut mihin sä tarvit jotain automaattihaulikkoa tai rynnäkkökiväreitä, jotta saa myöskin täältä niinku asekantoluvilla? No, siihen kun paska sun oikeesti tuulettimeen, se yhteiskunta hajoaa, ihmiset menee hulluks. Niinku, et siinä vaiheessa se revolveri ei enää auta. Sitten tarvitaan vähän sarjatuliasetta, tiedät sä. Et siinä vaiheessa, kun joku tollanen zombivirus tai tällainen oikeesti tapahtuisi tai yhteiskunta vaan hajoaisi, tiedät sä. Tulis vaan joku, et niinku jokin sairausasiatekijä, katastrofi, internetti kaatuu. Mitä voiko siitä tapahtua? Jos internetti vaan jotenkin boks ja sitä ei saa käyntiin vaikka tai niin kun joku semmoinen vittu nyt tulee leffa-idea, nyt joku vittu kirjoittakaa tääkin, avaruudessa tulee joku vittu radioaalto, pium, se vetää kaiken elektroniikan sammuksiin, ihan vittu kaiken. Voisiko sellainen tuhota koko ihmiskunnan? Kuinka hulluksi ihmiset meni? Pankkitilit, bisnekset, mikään ei, millä sä... Ei ole, sä et sä voi soittaa poliisille, kaikki radiot, kaikki, kaikki mikä toimii sähköisesti elektronisesti. Tästä on kuulemma Netflixissä ilmeisesti joku tästä kyseisestä aiheesta joku dokkari. Mä kuulin juttua, kun mä itse puhuin vähän niin kuin tuosta viittaavasta aiheesta yhdessä livessä, niin mulle jaettiin se, niin Netflixissä on joku tällainen, että mä en tiedä, huomasitteko te, oliko se viime viikolla esimerkiksi, niin tapahtui just se, että hetkellisesti lakkas toimimasta Facebook, Instagrami, vittu kaikki lakkas hetkellisesti, että tuli jengi jakoi ilmoituksiakin jossain tuolla, että sä pystyit Instagramiin niin kuin tyyliin selaamaan, mutta sä et pystynyt sinne mitään kirjoittaa, että mitään. Se bugasi ihan täysin. Facebookiin ei päässyt kirjautumaan sisälle. Et saanut vaihdettua salasanoja, oli loputon salasanavaihto ja tälleen näin. Mä en päässyt itse, mulla kaatui itsellään ja mä ihmettelin, mikä vitun no juttu tää on. Ja mä... Siinä kaatui Metan koko palvelu, eli Instagram ja Facebook sama asia. Joo. Ne on samalla sama tota, niin on, joo. Emoyhtiö. Niin on. Joo. Sen takia niiden paljon snappi ei kaatunut taas sitten, eikä tota, et sillä. Mut tosta apokalyptestä tommosesta, mitä Timo sanoi, tää rynnäkkökiväärit ja muut. Jos nyt tulisi tämmöinen, että sä oot linnoittautunut asuntoon ja majaan ja sä ammut sieltä ikkunasta konepistoolilla ja heittänyt granaatteja, niin elokuvissa se menee, että kukaan ei mene sinne, kun siellä on joku, mutta oikeassa elämässä, jos sä näytät, että sulla on voimaa ja aseita, vittu ne vasta, sit vasta haluakin sinne, koska tuolla on aseita, tuolla on voimaa, ne järjestäytyy ja ne tulee ja raidaa sun kämpän sen takia, että sä menit show-offina ammuskeleen sieltä niillä panokset. Sinne ensimmäinen on se, joka näyttää sen vahvuuteen. Jos sulla on ruokaa vitusti, niin sinut tullaan raidaamaan. Jos sulla on aseita vitusti, sinut tullaan raidaamaan. Pitäisi olla mahdollisimman huomaamaton hiljaa
ja tappaa niin stelttinä ketään, jos pystyy tappaakaan. Ei todellakaan räiskyä tai granaatinheittimellä. Kaikkihan sinne haluaa, kun tuon aseita. Eli ne ei ole kauaa, kun ne tulee vittu liitonvarjolla sun katolle ja ties mitä. Mutta aika monesti, mitä kuuluu, niin kaikissa tämmöisissä isoissa katastrofipaikoissa, niin liikkuminen tarkoittaa, että sä et henkiin, että sä et saisi linnoittautua ikinä. Että sä oot sit, tilanne menee koko ajan tasaisesti huonompaan. Että pysyy liikkeessä, vaihtaa paikkaa, niin tätä on yleensä tämmöisissä katastrofipaikoissa. Vitun hyvä maastoutuminen ja liikkuminen koko aika. Vitun hyvä maastoutuminen ja semmoisista. Kauas niinku ihmisistä. Ja niin. Metsää. Kyllä. Se kyllä se. Jos tulisi se zombi, apokalypsi tai mikä tahansa ilmateitse leviävä virus, niin kyllä nyt tyhmiinkin tajuaa, että ei varmaankaan olla siellä, missä on paljon ihmisiä. Mm. Vaan kannattaa varmaan niin kuin olla helvetin kaukana muista ja mahdollisimman hyvät näköyhteydet joka suunta. Heti kun se tulee porukkaa, niin ei muuta kuin paikka vaihtuu. Mm. Et se ilmateitse leviävä virushan on se seuraava, mikä tää tulee liittämään porukkaa ihan vitusti. Että tulee jossakin vaiheessa. Korre nyt oli tommoinen nuhavaa. Mutta semmoinen mustartuntatapainen juttu tai joku ilmateitse leviävä Ebola. Sitähän on sanottu, että Four Horses tulee uudelleen. Joku tulee, mikä pyyhkäisee tosi paljon pois, mutta silti ihminen on niin fiksu jo, että me selvitään siitäkin. Et ei tätä planeetta kulutetaan loppuun ennen kuin me kuollaan. Tai sitten joku helvetin asteroidi. Nyt tähän on yksi asteroidi tulee 2030, hyvin läheltä maata. Hyvin, hyvin läheltä maata. Se ei ole kovinkaan kaukana. Mitä hei, ootteko te nähnyt sen leffan siitä Netflixissä? Eikö siinä ole tämä... Onko se Leonardo DiCaprio? Juu, just tämä, Don't Look Up. Oon nähnyt. Se oli hyvä leffa. Se oli vitun hyvä. Se oli hyvä, joo. Oon nähnyt. Joo. Don't Look Up. Joo. Kannattaa katsoa. Joo, niin se tulee tosi läheltä ja siinä oli semmoinen juttu, että jos maan vetovoima muuttaa sitä lentorataa jonkun verran, niin se seuraavaksi se tekee se ympyrä ja tulee uudestaan osuus meihin. Se onkaan aika iso mötikkä, mikä se nyt lentelee läheltä. Ja näitähän on siis osunut maapallolle aikanaan. Ja ne kraaterit on aikamoisia. Ja sitten on YouTubesta löytyy semmoinen hauska pätkä, mikä on tehty suhteutettu, että minkä kokoinen mötikkä tarvii tulla sitä vauhtia, kun ne tulee tuolta. Ja missä vaiheessa se on life ending. Että se tappaa kaiken. Niin se jonkun aika iso se saa olla, joka vetää siihen, että se tulee ja sitten se koko hyökyaalto vetää maapallon läpi. Mutta mistä noin muodostuu? Niinku? Mistä tuommoinen niinku muodostuu, että tulee tuommoista? No, vittu planeettojen kappaleita ja kaiken näköistä yliäältöä lentelee. Niin, ja se pitää olla vaan niin helvetin iso asteroidi, että se ei hajoa ilmakehässä. Sehän alkaa palasiksi menemään ja tiputtelee sitä sälää sitten oikein huolella ympäri isolle alueelle. Mutta jos se isoin mötikkä on tarpeeksi iso tyyliin niin kuin Manhattanin kokoinen, niin sitten se tekee semmoiset, että se vetää niin kuin puolipalloa paskaksi kerrosta. Ja pahinhan on se, kun se tuhka nousee ja aurinkopalo ei sitten enää pääse, niin sehän on se vähän huono juttu, että sitten ei toimi mikään enää. Et siinä vaiheessa ihmiset alkaa kokemaan kylmä ja ruoka ja kasvit kuolee ja eläimet kuolee ja se on se, mikä on sitten se loppurysäys, mikä tulee jossakin vaiheessa väistämättä, että ne osuu joku, ellei ihminen onnistu sen keksimään jotakin niin kuin vastatoimia tämmöiselle palikalle, mikä tulee lentelemään kohti. Kelatkaa, mikä todennäköisyys on, kuinka pitkään tämä on kestänyt, tämä ihminen ja näin, ja että me oltaisiin niitä, jotka kokee sen lopun, että kaikki lähti samaan, niin okei, ihmiset loppu tuohon päivään, että se oli siinä. Et mikä se mahdollisuus on, se on se vitu... En mä sano siisti juttu, mutta niinku tiedätkö, niinku on se sille tuon puolessa, hei mitä kuulit? Oh, mä olin siinä viimeisessä päivässä. Ah, joo, okei, okay, tiedätkö. Se on kauhea katastrofi, niin kuin silloinhan tapahtui tämä zombiapokalypsin tapainen yhteiskunnan romahtaminen globaalisti, jossa sanottiin, että 2028 kaikista toimista huolimatta maahan iskee tappavan kokoinen asteroidi. Niin, sitä ei varmaan voisi, sitä ei voisi kertoa ihmiskunnalle, sitä ei kerrottaisi. Ei voisikaan, ei. Sitten se annettaisi tulla, kerrottaisi pari viikkoa ennen. Että sanokaa hyväiset kaikille, että tämä on meno, että tästä ei selviä yksikään ihminen tällä pallolla. Mutta silloin, kun ihmisen ilmoittaisi, että 5 vuoden päästä kaikki kuolee, niin tämä menisi välittömästi ihan vittuun sekaisin tämä pallo. Lait katoisi, kaikki tappaisi, tekisi mitä vaan.
ja se menettäisi, kaikki romahtaisi heti. Kuinka moni menisi seuraavan päivän töihin? Niin. Ei olisi mitään järkeä. Raha rahalla ei, niin menettäisi. Mutta sitten niitä on sellaisia vitu idiootteja, jotka ajattelisivat sitä rahaa silti, kun sillä ei ole enää mitään arvoa, kun sellaisia vitu sekopäät löytyy sitten. Joo. Hän on rakentanut noita rikkaimmat niitä älyttömiä bunkkerit, missä ne vielä niin ydinsodan verran laskeumasta ja muusta. Että heillä olisi hyvä olla, mutta en mä tiedä, onko se kiva nousta sieltä ylös sitten 10 vuoden päästä ja katsoa, ketä siellä on. Tai mitä siellä on, ensin avaat oven, niin saatana tulee jotenkin Mad Maxin tappaisia raakalaisia, jotka syö sut saman tien. Et selviin jääneet on saatana raakistuneet takaisin barbariajoille. Siihen ihminen menisi täysin brutaaliin, raakaan selviämismoodiin. Että, ja silloin ne vahvimmat selviää. Silloin se tapahtuisi. Ja ne kansottaisi sitten uudestaan ne vahvat yksilöt. Ja seuraavalla kerralla taas vahvimmat yksilöt. Ja loppujen lopuksi täällä olisi niitä järjettömän vahvoja ja nopeita ja älykkäitä ihmisiä täynnä koko pallo. Kun tämä kiertokulku menisi monta kertaa ympäri ämpäri. Aina heikot tippuisi vaan pois. Jäisi vaan paras pooli jäljelle kauheasta asteroidi-iskusta. Fiksuimmat ja vahvimmat. Mutta ehkä se sitä on, niin kuin, että jos mietittiin, mitä me puhuttiin aikaisemmin, että me ollaan kertaalleen täällä oltu jo, ja pyramidi on vaan jäännökset siitä vanhasta menneestä ihmiskunnasta, niin ehkä se on se, mitä tapahtuu pitkällä aikavälillä aina. Joo, ne on mielenkiintoisia pyramidit, kun nehän ei ole, niin kuin, ne ei ole suoria. Sillain. Nehän on kauheita porrasta. Kun läheltä niin kuin kuvattu, nehän älyttömiä. Mä oon käynyt sen itse, mä kävin pyramidin sisälläkin. Eikö se ole aikamoista porrastahan se on? Vittu se on, joo, ja siis vittu se oli iso, ja toiseksi se, että vittu ne oli pieniä ne käytävät siellä, niin kuin, että ihan oikein joku 1,60 m, että se korkea, ja siellä ahtaan paikakaammonen ihminen ei kyllä sinne voi mennä. Ja se on, ja mietin miten hullu, että ne on rakennettu vaan isoille kuninkaille ja hallitsijoille. Niin, tarinoiden mukaan. Niin. Mutta sitten tätäkin, että on alienit käynyt auttamassa rakentanut. Miksi vitus? Mikä niitten lopputuloma agenda siinä, että alienit menee jokin randomille planeetalle? Rakennetaan kolmio tuohon. Me jeestaan teitä. En nyt usko. Tarvitko vähän apua? Minä autan silloin. Morjes. Katsottiin, että on vähän duunia. Tarvitsetko apua? Sitten se rakentaa joku tarpeeton Egyptiin. Täysin hyödytön kolmio. Sitten alienit nauraa tuolla, kattelee meitä jossakin. Omasta jalkkaista, vittu me hyödät palavua. Tätä mä oon miettinyt, kattoukset kun alienit tätä meidän showta. Ehkä nyt pyramidit on jotain vittu radiosignaaleja, mistä saa nähtyä tätä maailmashowta, tiedätkö, maapalloshowta. Hei, kerta mitä... Katsoja, se on hölmö palavuotet. Mikä no. matkustelija maksaa, että pääsee katsoa, että saa jotain kivinröykkyä. Hei, kato, kuulitteko, että ihmiset taas valitsee johtajaksi se kaikista tyhmimmän olennon sinne? Tai miettikää, että me oltais oikeesti vittu, me ollaan kuin jotain satana Matrixia tai Simsia, että me ollaan niinku... Me ollaan niinku pelin sisällä käytännössä. Meillä on niinku kaikille, meillä on kaikille vittu tuolla sellainen saatana letku päässä. Ja sitten se, ketkä kuolee täältä, niin sitten herää siellä silleen, että mun peli päättyy vittu. Nyt ollaan taas täällä. Tämähän on simulaatio teoria, mikä on yksi, mitä on tämä kolmijälkeistä elämää ja tämmöistä, mitä me ollaan. Tämä on yksi teoria, kyllä. Simulaatioteoria, että se olisi, että me ollaan simulaatiossa oikeasti. Ja ei välttämättä herätä edes mistään, vaan me ollaan tietokoneohjelma. Niin. Ja kyllä. Vaan siellä vapaita botteja helposti. Mä en ikinä siihen usko, mutta ihan mielenkiintoista välillä tutkia, että miten ne siihen päätelmään pääsee, on mielenkiintoista. Miten sulla onks tulee mieleen? Onko teistä kumpikin kattonut Free Guy-leffa? Joo, mä katsoin vähän outo. Joo, mutta niinku just tuli vaan mieleen, että just tuommoinen joku peli. Vittu olisi aika huvittavaa, kun muotaisi kaikki jotain pelihahmoa. Kyllähän tää välillä tulee sellainen fiilis, että vitu eläis jossain Simsissä tai jossain niinku. Hei, mikä se oli se leffa, mikä sä sanoit mun kattuvan, se hyvä leffa, Blade Runner. Vittu, me katsottiin sitä täällä mun kommunilaisfriendin kanssa paukuissa. Ja sit ne alkaa yhtäkkiä siellä leffassa puhua suomea. Mitä vittua tässä tapahtuu? Se tuli se suomen kieli niin puskista siinä. Mä olin, mitä helvet, ihan paukuissa. Niin molemmat säpsähtyi, että mistä tuo ääni tulee, kuka täällä puhuu, tiedätkö, me oltiin ihan vittu kassaan siinä. Sitten me tajuttiin vasta, eikö se tuli tuosta leffasta. Et se oli kyllä niinku, olisi voinut vähän varoittaa. Suomalainen, että se on vittu Blade Runneri. Ei kannata alkaa sinne.
Joo. Tämmöistä. Ja sitten yhdessä Wolfensteinin pelissä itse asiassa on suomalainen. Se on semmoinen mutaationatseja vastaan taistellaan Wolfensteinissa. Ja sitten siellä on yksi semmoinen commander, joka sieltä kuuluu pelissä kesken kaiken perkeene. Käveli sen huoneeseen se täti, joka puhuu suomea siellä. Vittu, se Wolfenstein on hyvä peli, mä muistan kyllä itessä niin kuin se ihan alkuperäinen, se vanha on vittu ihan legenda kyllä. No. Meillä on puolitoista tuntia tässä podcastia, aika laita tästä lähetystä kiinni. Kiitokset Tuomolle ja Mikelle, tulitte taas kertomaan teidän teorioita ja viisauksia tänne, saatiin hauskaa ja mielenkiintoista settiä tehtyä. Ja otetaan taas uudestaan täällä porukalla jossain vaiheessa. Kerrataan taas vähän tarinoita ideoita seuraavaan jaksoon varten. Ja Tuomo, hei, pilistä pelaamaan ilman videota, mennäänkö joku verta? Mennään vaan ilman muuta. Maksetaan ihan sisäisen sitten. Niin. Joo, kyllä. Revanssi, koska mä veikkaan, että Tuomo vaikeeta, että alkoi siitä piliksestä, eikä mistään musta. Mä voin hävitä tahallaan ensi kerran. Okei. Mahtavaa. Hei, kiitokset kaikille. Kiitos.